Hyvät naiset ja herrat, niin fyysisesti täällä salissa kuin sitten videostriimin välityksellä internetin syövereissä. Tervetuloa kansallisen kybertalko-seminaariin seuraavan 3 tunnin ajaksi keskustelemaan, sanoisinpa yhteiskunnallisesti ja suomalaisen yhteiskunnan kilpailukyvyn näkökulmasta hyvin tärkeästä aiheesta. Me järjestettiin vastaavan tyyppinen tilaisuus viime keväänä Helsingissä, ja oikeastaan sen palautteen pohjalla, mitä siitä saatiin, niin päätettiin jatkaa niin sanotusti tiedon levittämistä eteenpäin. Puhujat on yhtä lukuun ottamatta aivan samoja kuin viime keväänä. Hyppösen Mikko X-Kurelta on tällä hetkellä reissussa ympäri maailmaa, ja Mikko ei valitettavasti päässyt mukaan, mutta on varmasti hengessä myöskin tänään täällä läsnä. Pidemmittä puheitta, niin laitetaan iltapäivä käyntiin. Avaussanat tulee sanomaan meille Aalto-yliopiston rehtori Tuula Teeri. Ole hyvä. Hyvää iltapäivää, hyvät kuulijat, ja tervetuloa tähän tilaisuuteen. Kansalliset kybertalkoot on tärkeä asia nykyisessä yhteiskunnassa. Tämä kyberturvallisuustilaisuus, mistä on kysymys, luentosarja, siinä paneudutaan näihin kyberturvallisuuden teemoihin erilaisista näkökulmista 6 eri luennolla. Ja tällä kaikille avoimella tilaisuudella ja tällä luentosarjalla toivon mukaan ja uskon, että näin on, puhutaan kyberturvallisuudesta sellaisella tavalla, että jokainen meistä, vaikka ei olisikaan alan asiantuntija, niin voi sen ymmärtää. Me ollaan hyvin tämmöisen ajankohtaisen aiheen äärellä, niin kuin kaikki hyvin tiedätte. Kyberturvallisuus on keskeinen asia niin yksilön, yritysten kuin suomalaisen yhteiskunnan ja tietysti kaikkien muidenkin yhteiskuntien kannalta. Se koskettaa todellakin koko yhteiskuntaa, ei ole vaan tämmöinen nörttien puuhastelua tyyppinen asia, vaikka se vähän eksoottiselta kuulostaakin tämä aihe. Vaikka kansalaisille usein syntyy sellainen tunne, että tämä on tämmöinen etäinen tai tämmöinen niin kuin vaikea asia, niin kysymys on kuitenkin semmoisesta asiasta, joka on niin kuin ihan meidän jokapäiväistä elämää, jokapäiväisen elämän niin kuin asia, josta on hyvä meidän kaikkien aika paljon tietää. Tuntuu tietysti, vaikka se on etäinen, se kuitenkin tavallaan siellä taustalla huolestuttaa, koska jossain kaukana tuntuu, että on joku, joka tunkeutuu tavallaan meidän alueelle, koneelle, yksityisyyteemme. Ja sen takia on hyvä, että tästä asiasta niin kuin tietoisuus leviää ja osaaminen leviää sillä tavalla, että kaikki omalta osaltamme osataan tätä asiaa käsitellä ja siihen varautua. Yritysten ja yhteisöjen ja yhteiskunnan kannalta kyberturvallisuudessa tietenkin kysymys ihan tämmöisestä kustannustehokkaastakin välttämättömyydestä, jolla me suojataan ihan meidän yhteiskunnan perustoimintoja ja kilpailukykyä ja ihan meidän salaisuuksia, joita tietysti yhteiskunnillakin on. Valtion kannalta on kyse hyvin isosta ja merkittävästä asiasta, joka itse asiassa viime kädessä koskee ihan koko meidän yhteiskunnan toimintakykyä. Tämä asia on meille varsin uusi, ja siksikin se vaatii niin kuin juuri nyt meidän huomioon. Mä itse asiassa järjestäjien kanssa tässä ennen tätä tilaisuutta vähän puhuin siitä, että meillä on kyberturvallisuusstrategia, joka on vasta 2013 niin kuin hyväksytty, ja oliko nyt 17 maata ennen meitä Euroopassa, joka tämän sen on hyväksyneet. Eli tavallaan niin kuin tämä on yhteiskunnallisesti aika uusi asia. Mutta sitten myöskin niin kuin lopetuksekseni kuulin, että Viestintävirastokin on sitä asiaa kyllä aika monta vuotta hoitanut tavallaan ilman tätä strategiaa. Tässä on nähdään se, että suomalaisen yhteiskunnan kyky tarttua tämmöisiin asioihin ilman, että meillä on välttämättä kaikki muodolliset päätökset tehty asiasta. Se herättää ainakin minussa semmoista turvallisuuden tunnetta, että me ollaan niin kuin osataan hoitaa näitä asioita. Mun mielestä on hienoa, että me saadaan tänään kaikin voimin tässä vihkittyä näihin kyberturvallisuuden saloihin. Mä haluaisin erityisesti kiittää professori Jarmo Lindellia tietoliikenne- ja tietoverkkotekniikan laitokselta siitä, että olet omistautunut tälle asialle ja järjestänyt myöskin tämän tilaisuuden. Toivotan teille kaikille onnistunutta luentoa
ja luontosarjaa näiden erittäin mielenkiintoisten ajankohtaisten kysymysten äärelle. Tervetuloa. Kiitoksia ja hyvää iltapäivää, arvoisa rehtori ja opiskelijat ja kaikki netin välityksellä. Olen Kiisi Karolaa, viestintäviraston kyberturvallisuuskeskuksen johtaja, ja olen kovin otettu, että pääsen kertomaan, mitä meidän osalta kybertaakot tarkoittaa. Niin kuin tässä kuultiin, niin viestintävirasto on hoitanut tietoturvatehtäviä noin 13 vuotta, ja täälläkin puheena oleva Erna Koivunen on ollut alusta asti mukana, eli osaamista meillä kyllä löytyy. Mutta miksi kybertaakoita tarvitaan kyberturvallisuudessa, ajattelin kertoa, miten me tehdään töitä ja miten me nähdään tämä asia. Eli miten me joka päivä toteutetaan sitä, mitä yhteistyössä tarvitaan. Eli kaiken verkottuminen näkyy teillä, se näkyy meillä jokaisella kuluttajalla. Me halutaan olla läsnä kaikkialla kaiken aikaa ja tämä tuottaa näiden kaikkien teknisten välineiden kautta meille erilaisia kyberuhkia, tietoturvaloukkauksia ja maailmaa pitää tarkastella eri tavoin. Suomi ei ole tuossa keskipisteenä, vaan Suomi on osa koko maailmaa. Ja me tuolla virastossa me emme tule toimeen ilman yhteistyötä. Me ajatellaan näin, että yhteistyö on ajattelutapa. Me ollaan mukana monessa kansainvälisessä järjestössä. Meillä on tiettyjä kumppaneita, jotka ovat erityisen luotettuja, kuten Pohjoismaat, joiden kanssa yhteistyö on lähes joka päiväistä, Euroopan CERT-toimijat, maailman CERT-toimijat, erinäköiset yhteisöt. Ja meille luottamus on erittäin tärkeää. Eli ihan kaikki asiat, joita tietoturvalla keskustellaan, meidän luottamuksen ja yhteistyön kautta. Meidän kansallinen viranomaistoiminta on erittäin hyvin toimivaa. Sillä tarvitaan sitä yhteistyötä ja kommunikaatioa päivittäin. Ja itse asiassa meidän työ ei tulisi tehdyksi, jollei olisi niin hyviä yhteistyöverkostoja. Ja meidän yhtenä keskeisenä tehtävänä on kehittää yhteistyötä, luoda uusia verkostoja ja miettiä, miten me saadaan vaihdettua tietoa, miten me saamme tuotettua teille oikeaa tilannekuvaa, oikeaa ohjeistusta yrityksille, elinkeinoelämälle, kansalaisille, mitä ohjeita meidän tulisi antaa. Tässä on pari keissiä, jotka koskettaa teitä kaikkia, eli tuossa alkuvuonna koettiin tällainen palvelun esto, hyökkäys, puuli tai aalto. Me ollaan keskeisenä osana selvittämässä näitä. Ja meille on tärkeää, että me kuullaan pienikin tieto, kuka kolkuttelee ja missä, jotta me voidaan yhdistää tätä laajempaan ilmiöön, jotta me voidaan miettiä, mitä maailmalla tapahtuu. Ja me emme voi tehdä tätä työtä ilman esimerkiksi pankkisektorin, ilman muiden viranomaisten, poliisien kanssa tehtävää yhteistyötä. Eli nämä asiat ei tule hoidetuksi ilman muita. Samoin toinen, mikä on juuri tällä hetkellä meneillään, eli tietojen valmistelukampanja. Eli tuossa viime vuonnakin 2014 Tulli, Itela, Matkahuolto, Perintäpalvelu ja monet pankit olivat tietojen valmistelukampanjan kohteena. Ja juuri tällä hetkellä on meneillään aalto. Ja me tuossa tänään aamulla kyberturvallisuuskeskuksessa mietittiin, että mikä verkosto laitetaan tänään pystyyn. Ja siellä on nyt sitten poliisit, finanssitoimijat, pankit yhdessä pitämässä yhteyttä siitä, miten saadaan nämä sivustot sieltä poimittua pois ja turvattua teillekin turvallinen toiminta. Eli me ollaan kansallinen yhteydenottopiste. Meidän tehtävänä on koordinoida, selvittää tietoturvauhkia, tietoturvaloukkauksia. Me pyrimme tuottamaan teille tilannekuvaa ohjeiden, raporttien, varoitusten muodossa. Ja me ollaan keskeinen toimija teleyritysten, poliisien, muiden turvallisuusviranomaisten kanssa, valtionhallinnon, erilaisten huoltovarmuuskriittisten sektoreiden kanssa. Eli ollaan se yhteyspiste, joka ennakoi, pyrittää selvittämään ja pyrkii saada varautumaan niin, että yritykset pystyvät suojautumaan näiltä. Mitkä ovat sitten kyberekosysteemin komponentit? Eli varmaan teistäkin moni toivottavasti keksi innovaatiota yrityselämässä, miten näitä uusia kyberturvallisuuteen liittyviä innovaatioita voitaisiin tehdä eteenpäin.
Ja minusta meillä Suomessa on hyvää erityisosaamista, joka on tuossa keskellä. Mutta jotta nämä kaikki onnistuisi, niin tuo innovaatio erityisosaaminen tarvitsee erinäköistä yhteistyötä, jossa tulee sitten mukaan niin ikään yliopistot, yritykset, viranomaiset, kansalaiset. Eli muuten tämä ei onnistu. Ja miten tässä sitten selvitään tulevaisuudessa, kun katsoo hallitusohjelmaa, niin siellähän on tietoturvastrategiaa digikakkosessa, siellä on esineiden internettiä, siellä on robotiikkaa, niin voi ihan suorittajalla todeta, että työ ei tule ainakaan vähemmän. Ja meidän kannalta nimenomaan tiedonjako ja yhteistyön lisääminen on keino selvitä tulevaisuudessa. Kiitos. Iltapäivää kaikille paikalla olijoille ja netissä olijoille. Saadaanko me tämä kalvo tänne? Mun nimi on Petteri Järvinen ja nyt puhun oman näkemykseni ajankohtaisesta kyberturva-asiasta. Kuinka moni katsoo Snowden-dokumentin, Citizen 4, joka tuli viime viikolla telkkarista? Aika moni. Eilen tuli toinen dokumentti, Snowdenin pako. Ne panee ajattelemaan, eikö vaan? Ne havahduttaa konkreettisesti, minkälaisessa maailmassa me eletään, mitä oikeasti tapahtuu kulissien takana, miten isoa ja kovaa peliä tässä pelataan. Ja se on aivan loistava ajatus puhua nyt teille heti näiden ohjelmien jälkeen. Eli Citizen 4 on nähty, ja siinähän kerrotaan tarina nuoresta miehestä nimeltä Edward Snowden, joka 29-vuotiaana jätti tämän taakseen. Honolulu, siellä näkyy kaupungin keskusta. Otin säätiedotuksen, tälle loppuviikolle luvataan 31, 32, 32, 31. Honolulu, jos mikä, on paratiisi maan päällä. Siellä yhdistyy amerikkalainen järjestelmällisyys, amerikkalainen kulttuuri, trooppiseen lämpöön, Etelämeren tunnelmaan. Aivan perfect place on the earth. Ja 29-vuotias kaveri Edward Snowden oli töissä siellä saaren keskiosassa maan alla, vanhalla sotilaslentokentällä ja niissä rakennuksissa sijaitsevassa kuuntelukeskuksessa, Tyynenmeren kuuntelukeskus, jossa salakuunnellaan NSA:n toimesta kaikkia Tyynenmeren kaapeleissa kulkevaa liikennettä. Hän halusi siirron keskustaan. Tämä on Honolulun keskustasta Booz Allen Hamiltonin toimistorakennuksesta, joka ei näytä yhtään hullummalta. Ei myöskään sen sisäpiha, kiva tuossa siemailla Starbucks-kahvia ja surffata netissä ja nauttia lämmöstä. Sää on aina hyvä tai erittäin hyvä, tai suorastaan täydellinen. Tuossa on toimistotornin sisäänkäynti alakerta noilla hisseillä. Edward varmasti usein kulki. Ja tuossa on hänen kotitalonsa, missä hän asui. Ei näytä hullumalta sekään. 20. päivä toukokuuta 2013 Edward Snowden jätti tämän kaiken taakseen. Hän lensi Hongkongiin, hän majoittui tähän Mira-hotelliin 10. kerrokseen huoneeseen 1014. Ja tästä pantiin kamera käyntiin, joka näkyy siinä Citizen 4-dokumentissa, miten Edward Snowden kertoi, miksi hän aikoo tehdä paljastukset. Hän oli hyvin nöyrä, hän oli hyvin avoin, hän oli täysin vilpitön, suorastaan idealistinen, kun hän kertoo siinä dokumentissa, miten järkyttynyt hän on ollut siitä, miten Yhdysvallat väärinkäyttää teknistä kyvykkyyttään, salakuuntelee kaikkia ihmisiä ja vaarantaa ihmisoikeuden ja sitä kautta myös meidän kaikkien niin kuin tietoturvan ja tietosuojan. Ja nyt mun kysymys teille 830 päivää myöhemmin, syyskuussa 2015 on tämä. Mitä te olette tehneet? Snowden uhras elämänsä, hän on nyt jumissa Moskovassa, varmaan aika paljon ankeampi paikka kuin Honolulun rannat ja ikuinen aurinko. Kuinka moni teistä on jollain tavalla muuttanut omaa käyttäytymistään tietoturvan, netin, tietosuojan suhteen Snowdenin paljastusten jälkeen viimeisen 2 vuoden aikana? Edes jollain tavalla? No niin. Mutta te olettekin valion joukkoa, että te muuten olisi täällä tänään. Mä veikkaan, että todellinen tilanne tuolla kadulla on ihan toinen.
Jos valtaosalta ihmisiltä mennään kysymään, kuka on Edward Snowden, ihmiset ei edes muista enää kaveria, vaikka 2 vuotta sitten hän oli kaikissa uutisissa. Tuossa on muutama kysely. Toinen kysely oli tehty Moskovassa ja toinen oli Amerikassa. Ihmiset on unohtanut Snowdenin. Mä olin helmikuussa vuoden alussa tuossa samassa Mira-hotellissa. Mä kysyin henkilökunnalta, muistatteko te Snowdenin ja nämä tapahtumat 2 vuotta sitten? Kukaan ei muistanut enää Snowdenia. Okei, siellä on nuorta henkilökuntaa, vaihtuvuus on suuri, ehkä kaikki ei ollut töissä siihen aikaan. Mutta nämä Snowdenin opetukset, paljastukset, nämä on unohtunut hämmästyttävän nopeasti. Ja sen takia mä näin tämän iltapäivän aluksi, haluan patistella teitä kaikkia tekemään asialle jotain omalta osaltanne, turvaamaan itsenne ja turvaamaan sitä kautta yrityksen ja koko Suomen. Snowdenin perintö, Snowdenin paljastukset ei saa unohtua. Aika ironista on se, että eivät ihmiset Snowdenia muista, mutta heti kun tuli puhe siitä, että NSA:n haaviin jää myös alastonkuvia, joita ihmiset välittää kaiken maailman treffipalveluissa, niin sitten kyllä nousee älämölö, että eihän niin saa tehdä, ei meidän kuvia saa katsoa, mutta ei niillä paljastuksilla ja tietourkinnalla niin kauheasti ole merkitystä. Tämmöinen tämä maailma on. Ollaanko me nyt viisaampia vakoilun suhteen kuin kesällä 2013? 2 vuoden kuluessa on tullut paljon uusia paljastuksia, mutta ne paljastukset on tullut lähinnä Yhdysvalloista. Me ei tiedetä edelleenkään kovin paljon Kiinan urkinnasta, Venäjän urkinnasta, Israelin, Pohjois-Korean. Kaikilla on varmasti ihan vastaavia ohjelmia, ja kaikilta heiltä kaivattaisiin oma Snowden kertomaan, mitä muuta maailmassa tapahtuu. NSA ei ole tässä pelissä suinkaan yksin, eikä ole suinkaan ainoa, joka meidän tietosuojaa ja tulevaisuutta tässä mielessä uhkaa. Me ei vieläkään tiedetä Prism-urkintaa. Prism-urkinta oli se ensimmäinen iso juttu, joka tuli silloin kesäkuun alussa 2013, jossa kerrottiin, että NSA:lla oli pääsy Microsoftin ja Googlen ja eräiden muiden tunnettujen nettipalveluiden tietokantoihin. Me ei edelleenkään tiedetä, miten se tapahtuu. Yhtiöt itse kiisti tämän. Mahdollisesti oli urkittu suoraan runkoverkoista tai jostain. Me ei tiedetä, mitä siinä oikeasti oli takana. Tämän seurauksena Google ja muut on ottanut käyttöön salattua HTTPS-siirtoa myös sisäverkoissaan, joka aikaisemmin Googlellakin oli suojaamattomana. Mutta me ei tiedetä, auttaako se, ja mä oon ihan varma itse, että jos NSA tänä päivänä haluaa näihin tietoihin käsiksi, niin aivan varmasti pääsee. Ei heitä yksi SSL-tekniikka siitä estä. Tietoisuus urkinnasta on kaikin tavoin lisääntynyt, mutta se ei välttämättä ole kanavoitunut teoiksi. Meillä Suomessa ehkä suurempi kuin Snowden paljastus oli ulkoministeriön vakoilupaljastus, joka tuli silloin saman vuoden syksyllä. Se pani oikeasti vipinää Suomessakin viranomaisiin ja isoihin yrityksiin. Mutta esimerkiksi salatun sähköpostin käyttö, kotimaisten pilvipalvelujen suosio, pikkusen lisääntynyt, mutta ei kovin paljon. EU, joka yleensä on se meidän viiteryhmä näissä asioissa, johon me yleensä nojaudutaan pienenä valtiona, se on aivan hajallaan, koska siellä on hyvin erilaisia maita. Osa on hyvin läheisessä yhteistyössä Yhdysvaltojen kanssa, osa on riippumaton, osa tekee salaa yhteistyötä, enemmän tai vähemmän salaa, niin kuin Ruotsi. Et tässä tapauksessa EU ei meitä auta. Ja sitten täytyy kysyä ihan raadollisesti sekin, mikä on pienen Suomen mahdollisuus suojata kansallisia salaisuuksia, suojata kansalaisten tietosuojaa. Ne keinot, joita NSA on soveltanut, ne on niin mielikuvituksellisia, ne on niin tehokkaita, ne on niin erikoisia, että en usko Suomessa olevan juuri yhtään organisaatio, joka niitä vastaan pystyisi oikeasti suojautumaan. Jos jotain riittävän haluttavaa on, niin USA:lla on kyllä keinonsa se hankkia. Mutta se ei tarkoita, etteikö meidän pitäisi tehdä sitä, koska samalla kun me suojaudutaan NSA:ta vastaan, urkintaa vastaan, me suojataan koko tätä kyberturvallisuuskenttää ja me suojaudutaan kaikkia muitakin uhkia vastaan. Et vaikka tässä nyt puhutaan Snowdenista ja NSA:sta, niin se on toki vain yleisnimitys sille kaikelle, jota verkossa tapahtuu, jota vastaan Suomi täytyy suojata itsensä. Yksi, mikä me tiedetään, on Utahin osavaltiossa, vähän Salt Lake Cityn alapuolella sijaitseva kylä, jonka nimi on Bluffdale. Siellä on NSA data center, kapasiteetti noin 15 miljoonaa teratavua. Ja siellä on varmaankin meidän viestintää, nimenomaan salattua viestintää,
koska ilmeisesti tänne tallennetaan sellaista dataa, jota vielä nykyisillä tietokoneilla ei pystytä avaamaan. Salattuja sähköposteja, salattuja voice communicationia, salattua nettisurfailua odottamaan analyysimenetelmien kehittymistä, tietotekniikan kehittymistä. Mutta pelataan niin kuin todella isolla panoksilla, todella isolla, rajulla tekniikalla. Mitä muuta tässä on tapahtunut? Minusta hyvin mielenkiintoinen oli Unitedin myynti USA:han, joka ilmoitettiin helmikuussa 2015. F-Secure avasi tämän palvelun lokakuussa 2013, eli Snowden paljastusten jälkeen. Kerrottiin, että nyt tulee turvallinen pilvipalvelu, palvelimet on Euroopassa, kukaan ei pääse niihin käsiksi. Käyttäkää tätä. Sen piti olla kilpailutekijä. No, 1,5 vuotta myöhemmin palvelu myytiin amerikkalaisille. Amerikkalaiset ajoi sen alas. Jos teillä on vielä tiedostoja, teillä on 2 viikkoa aikaa ottaa ne sieltä ulos ennen kuin palvelu sulkeutuu lopullisesti. Voi vaan spekuloida, mitä tässä 1,5 vuodessa tapahtuu. Mä en itse välttämättä usko sitä selitystä, että ihmiset ei halunnut maksaa tiedostojen säilytyspalvelusta. F-Secure on tehnyt bisnestä ilmaista virustorjuntaa vastaan vuosikausia, ja on selvää, että jos lähdetään kansainväliseen kilpailuun uudella nettipalvelulla, niin täytyyhän siinä varata rahaa ja aikaa. Ei siinä voi lyödä hanskoja tiskiin vielä 1,5 vuoden jälkeen. Kiinnostavaa olisi tietää, mitä Synchronos varsinaisesti osti tällä kauppasummalla. Ostettiinko siinä vaan kilpailija pois markkinoilta? Toinen mielenkiintoinen kehitystrendi on ollut TrueCryptin kohtalo. Sen kehitys lopetettiin viime vuoden keväällä. Sanottiin, että siellä on tietoturva-aukkoja. Tehtiin auditointi, antoi puhtaat paperit viime keväänä. Vieläkään kukaan ei tiedä, miksi TrueCryptin kehitys yhtäkkiä lopetettiin. Kyse on siis levyn salausohjelmasta. Erittäin hyvästä ja tehokkaasta. Jotain siellä pinnan alla siis koko ajan tapahtuu. Jolla ja SSH ilmoitti tekevänsä yhteistyötä, kehitetään turvallista puhelinalustaa Selfish-käyttöjärjestelmän ympärille, joka on ihan hieno juttu. Tässä on mahdollisuus Suomelle turvata paitsi itsemme, niin tehdä myös vientituotteita. Samalla kuitenkin kerrottiin, että Selfistä tulee myös Venäjän virallinen järjestelmä. Eli Venäjäkin pystyy samalla tavalla sitten suojautumaan amerikkalaisten urkintaa vastaan. Ja kun tätä koko kuvaa tässä katsoo, niin tulee sellainen tunne, että ei näissä hommissa kauheasti idealismille ole tilaa. Että tämä on aika raadollista juttua, niin kuin tietenkin tiedustelu, kansallinen etu on aina ollut. Ja periaate on se, että jokainen huolehtikoon itsestään. Yksi hyvin mielenkiintoinen tekijä Suomen kannalta on kaapeli, joka valmistuu Suomen ja Saksan välille ensi vuonna. Koska se tarkoittaa sitä, että jatkossa Venäjän liikenne ei enää kuljekaan Ruotsin läpi. Ruotsin signaalitiedustelu FRA ei pääse siihen väliin samalla tavalla kuin on 5 vuotta voinut vakoilla. Samalla hän on kuunnellut meidänkin liikennettä täältä Suomesta. Nyt Suomi tavallaan siirtyy FRAan paikalle. Et Suomi saa sen tärkeän paikan, jonka kautta Venäjän dataliikenne kulkee maailmalle. Ei ihme, että nämä asiat on ajankohtaisia ja näistä keskustellaan ihan tuolla korkeimmalla mahdollisella tasolla. Viime keväänä paljastui Gemalton tietomurto, jossa siis oli saksalaisen SIM-korttivalmistajan palvelimelle murtauduttu ja varastettu sieltä SIM-korttien salausavaimia. Eli NSA oli pystynyt salakuuntelemaan kännykkäviestintää, ainakin teoriassa näin voi arvella, ilman salausta, koska heillä oli ollut avaimet hallussaan. Ja tämän jälkeen sisäministeri Räsänen kommentoi minun mielestä aivan loistavasti, rehellisesti ja avoimesti. Voin vaan todeta, että minulla ei ole selvää kuvaa, mitä todella tapahtuu, mistä on kyse. Ei meistä kellään ole. Ja nekin, jotka tästä ymmärtää, ne on hyvin hiljaa. Mitä enemmän ihminen tietää, sitä hiljempaa näistä täytyy olla. Toinen ministeri Kiuru, joka oli viestintäministeri, sanoi oman kantansa. Se oli se, että Suomen täytyy haastaa oikeuteen tällaiset tietomurtautujat. Eihän se ole oikein, että kansalaisten perustuslaillisia oikeuksia rikotaan ja heidän viestintäänsä salakuunnellaan. Pitäisin tällaista ajatusta aika idealistisena tässä nykymaailmassa.
Me ollaan kaikki todella riippuvaisia tietotekniikasta ja erityisesti verkkoyhteyksistä. Et jos meidän tietoliikenne katkeaa tai se edes vaarantuu, niin Suomi pysähtyy. Jokainen voi miettiä, paljonko teillä on euroja tällä hetkellä lompakossa. Mä veikkaan, että täällä on moni sellainen, jolla ei ole oikeastaan yhtään euroa, ei ainakaan yhtään seteliä lompakossa. Me luotetaan siihen, että kun annetaan kortti, niin jotain tapahtuu. Ja jos se kortti ei jonain päivänä kelpaakaan, netti on poikki, ei voi periä maksuja, niin silloin koko Suomi pysähtyy hyvin nopeasti. Me ollaan todella haavoittuvia. Tässä on muutamia esimerkkejä. Nämä on kaikki viimeisen vuoden ajalta. Tuorein esimerkki on sähköinen resepti. Eilen alkoi ongelma, se kai tänään on saatu suunnilleen toimimaan, mutta vieläkin on jotain ongelmia. Ja kun e-reseptipalvelu ei toimi, niin silloin ihmiset ei saa lääkkeitä. Ja siinä voi olla henki kyseessä. Elisalla oli rajuja nettihäiriöitä, olemme erittäin pahoillamme. Sonera, poikkeuksellinen vika, luoja paratkoon. No siihen on helppo yhtyä. Ja sitten siellä oli S-kaupoissa laaja maksuhäiriö, osa asiakkaista kyllästyi, jätti tavarat ja käveli kaupasta ulos. Ja tietääks mikä mulle tulee mieleen, kun mä katson näitä uutisia? Mulla tulee mieleen, että jumalisti, jos meillä on tällaisia ongelmia tavallisena päivänä, niin mitä sitten tapahtuukaan silloin, kun joku oikeasti yrittää hyökätä tähän maahan? Siis nyt pitäisi olla kaikki kunnossa, ei ole mitään kriisiä, ei ole mitään ongelmaa, ja silti palvelut prakaa näin pahasti. Niin auta armias meitä sitten, kun joku oikeasti yrittää horjuttaa näitä ja kohdistaa näihin hyökkäyksiin. Ja niin kuin tuossa edellä kuultiin, niin viranomaisetkin on näiden suhteen jossain määrin ymmällään. Ja kansalaisesta, siis kun jotain tapahtuu, me ei välttämättä edes tiedetä, onko tämä tekninen ongelma, vai onko tämä ulkopuolelta tuleva hyökkäys, vai onko tämä joku poikien kepponen, mitä tapahtui vaikka vuoden alussa, muistatte nämä pankkiongelmat. Ja kun ei edes tiedetä, onko hyökkäys, onko tekninen ongelma, onko jotain muuta, niin kyllähän se nakertaa kansalaisen perusturvallisuutta. Että ei edes viranomainen pysty enää rauhoittamaan ja sanomaan, että tämä on vain tekninen ongelma, huomenna kaikki taas toimii. Tai sanomaan, että no nyt meitä vastaan hyökätään tuolta ja tuolta maasta. Epävarmuus on kaikkein pahinta. Ja silloinkin, kun järjestelmät toimii, ne pätkii näin pahasti. Niin voisin sanoa, että tässä on aika iso haaste. En yleensä käytä haastesanaa, koska inhoan sitä, mutta tässä se on paikallaan. Se on todella pirun iso tehtävä. Ja se menee vielä vaikeammaksi. Tuossa on 2 vuoden takaa BBC:n uutinen, miten Venäjällä oli löydetty Kiinasta tuoduista silitysraudoista VLAN-mikropiirejä. Mitä silitysraudassa tekee VLAN-mikropiiri? En tiedä, mutta voisikohan se olla vaikka sellainen, että kun silitysrauta pannaan sähköverkkoon, se mikropiiri alkaa kuunnella lähistöllä olevia avoimia VLAN-verkkoja, avaa yhteyden Kiinaan, kertoo, täällä olen, mitä haluat, että minä teen, ja sitten Kiinassa jostain bunkkerista annetaan sille ohjeita. Kaadan nyt vaikka toi verkkopalvelu, on se sitten pankki tai poliisi tai puolustusministeriö tai joku muu, eli tehdään DDoS-hyökkäyksiä. Aika pelottava visio. Ei ehkä tule kotona ajatelleeksi, että minun silitysrautani voi olla tietoturvauhka koko maalle. Toinen tuore tapaus oli tämä itkuhälyttimet, joita ihmiset hankkii ja laittaa niitä huolimattomasti verkkoon. Ne saattaa olla avoimissa VLAN-verkoissa huonosti konfiguroitu. Samalla tavalla ne voidaan vallata, niitä voidaan hyödyntää hyökkäyksen välikappaleen. Ja sitten kun palvelun estohyökkäys tulee, niin se näyttää tältä. Tämä on ihan mun oma työkoneeni, piti maksaa laskuja vuoden ensimmäisenä pankkipäivänä. Ja tulee vaan ilmoitus, palvelin katkaisi yhteyden. Sellainen kyllä niin kuin havahduttaa, että juku, nyt on huonosti asiat. Mä näen tämän kyberturvallisuuden niin, että tämä on meidän yhteinen asia. Mä oon itse seurannut tietoturva-alaa parikymmentä vuotta ja mä muistan, alussa tämä oli yritysten ongelma. Puhuttiin virustorjunnasta ja neuvottiin työntekijöitä, miten tehdä varmuuskopioita ja ajaa backup-ohjelma kerran viikossa ja se oli sitä vanhaa maailmaa. 2000-luvulla tietoturvasta tuli jokaisen kansalaisen ongelma.
että kotikoneeseen ei tule virusta ja että mun tiedot pysyy tallella ja kukaan ei mene mun Facebookiin ja muuta sellaista. Ja nyt siitä tulee koko Suomen asia. Koska kukaan meistä ei halua tietämättään joutua desantiksi. Siis sellaiseksi, jota joku ulkopuolinen ulkomailta käyttää hyödykseen itsensä edes tietämättä sitä. Viittaa niihin silitysrautoihin tai niihin lasten itkuhälyttimiin tai älytelevisioihin tai älyjääkaappeihin tai ihan mihin tahansa kodinlaitteeseen, mitä meillä on. Kukaan ei myöskään haluaisi tulla informaatiosodan hyväksikäyttämäksi. Ja voi sanoa, että propaganda on uusi aselaji. Aina on ollut tärkeää tietenkin hallita tätä informaatiotiedonlevitystä kautta sotahistorian, mutta nyt sen merkitys internetin myötä on noussut ihan toiseen potenssiin. Tästä on saatu tuoreita esimerkkejä viimeisen parin vuoden aikana. Ja sitten tämän voi tiivistää vielä niin, että kyberturvallisuudessa se etulinja kulkee jokaisen kodin ja työpaikan kautta. Me ollaan kaikki etulinjassa. Me kaikki omalta osaltamme ollaan osa Suomen puolustusta mahdollisen kriisitilanteen sattuessa. Meidän jokaisen täytyy osata suojata kodin laitteet, olla hölmöilemättä netissä, erottaa tuollaiset huijaukset, joita tuossa edellisillä kalvoillakin nähtiin. Se on meidän yhteinen tehtävä. Ja nyt kerrankin ei voi sanoa, että tarvitaan talvisodan henkeä, koska sitä nimenomaan ei tarvita. Valitettavasti talvisodan henkeä on paljon ilmassa. Ollaan tekemässä Tuntemattomasta sotilaasta jo kolmas elokuvaversio. Lisäksi on tekeillä elokuva Mannerheimista ja Simo Häyhästä, tarkkaampujasta. Me katsotaan edelleen siihen toiseen maailmansotaan vanhaan aikaan. Me katsotaan taloudessakin siihen. Perjantaina on yleislakko. Edelleen vanhoja rakenteita, vanhoja toimintamalleja, vanhoja uhkia. Pitäisi katsoa tulevaisuuteen eteenpäin. Ja olen aivan varma, että nämä kyberturvallisuuskysymykset tulee nousemaan koko Suomen kannalta keskeiseksi lähitulevaisuudessa. Ja silloin tuo tuntematon sotilas voisi olla tuntematon kybersotilas ja tuon konekiväärin sijaan tuolla jäbällä voisi olla läppäri tuolla olkapäällä ja sitten se olisi paremmin ajan tasalla. Meillä ei ole varaa enää katsoa tähän historiaan, nyt täytyy katsoa eteenpäin. Me ei välttämättä tiedetä aina julkisuuteen, mitä yritykset on tehnyt, mutta puolustusvoimat on ollut kiitettävän aktiivinen omassa keskuudessaan näillä asioilla. Tästä oli oikein hauska pilakuva vuosi sitten. Puolustusvoimat perustaa kybersotaan erikoistuneen yksikön ja siinä on nuori huonoryhtinen mies, jolla on anonymous-naamari päässä. Toi naamari on mun mielestä kaikkein hieno oivallus tässä kuvassa. Ei yhtään etunoja punnerusta, ei yhtään leukaa, mutta 5 murtoa tietojärjestelmiin minuutissa valiotaistelijan aineesta. Ja vaikka tämä tuntuu vitsiltä, niin tämä ei ole itse asiassa vitsi. Varusmiehet saa oppia tietoturvasta jo nyt. Varsinaisesti koulutus alkaa ensi vuonna. Suunnitteilla on myös erillinen kyberasepalvelus. Ensi vuoden aikana aktivoituu sekin. Ja Britanniassa on värvätty pataljoonallinen Facebook-sotilaita, jotka tulevat toimimaan monimutkaisissa ja salaisissa informaatio- ja propagandatehtävissä. Voi ihan hyvin sanoa, että propaganda on uusi aselaji täällä kybermaailman sisällä. Ja tässä täytyy antaa tunnustus suomalaisille, että tämä kiinnostaa ihmisiä. Tämä kiinnosti teitä, tänne tuli näin monta ihmistä, olisi ollut tilaa kyllä useammallekin, mutta toivottavasti netin ääressä on mahdollisimman monta. Ja se kiinnostus näkyy myös siinä, että kyberturvallisuuskoulutus, jota maanpuolustuskurssilla on järjestetty, niin se kiinnostaa ihmisiä enemmän kuin voidaan ottaa sisään. Et tässä mielessä Suomi on hereillä, ja se on hienoa. Mitä meistä jokainen voi tehdä omalla kohdallaan? Nyt kun tämä maailma, tämä landscape, tämä toimintaympäristö on varmaan kaikille kirkastunut, kiitos Snowdenin ja näiden muiden viestien, joita julkisuuteen on tullut, niin me voidaan suojata itseämme käyttämällä erilaisia ohjelmia, erilaisia palveluita. Tässä on lista. GBG, Cypherset, Tutanota, sähköposti, saksalainen, ProtonMail, sveitsiläinen, MilePile, islantilainen, hakujen naamiointiohjelma, Tor-verkot, SpiderOak, pilvipalvelu, European Trusted Cloud-hanke, kotimaiset pilvipalvelut, ElfCloudit ynnä muut, ja sitten tuommoinen Summon the NSA, jolla voi kiusata NSAta. Työkaluja kyllä on, mutta yhteistä näille kaikille on se, että
ne vaatii työtä, ne vaatii aktiivisuutta. Ja sen takia mä annankin teille kotitehtäviä. Jokainen voi arvioida oman organisaationsa tai sen puuttuessa oman kotinsa haavoittuvuudet, mikä on arvokasta tietoa muille. Ja miten me voidaan vähentää omaa haavoittuvuuttamme näissä asioissa. Ja miten lisätä kestävyyttä poikkeusoloissa. Tämä yhteiskunta on tavattoman haavoittuva. Ei tarvita, kun nettiyhteys poikki, niin työt pysähtyy. Näin ei saisi olla. Pitäisi olla jotain, mitä voidaan tehdä, vaikka koneet joskus vähän pätkisi ja vaikka olisi pieniä katkoksia. Ja paljon, paljon muita asioita, mihin pitäisi kiinnittää huomiota. Henkilökunnan kouluttaminen, sähköpostin salaus, kohdistettujen hyökkäyksien tunnistaminen ja välttäminen, USB-tekniikkana, mikä tahansa laite, joka USB-porttiin laitetaan, vaikka se olisi pelkkä välijohto, voi olla tietoturvariski. Kyse ei ole siis pelkistä USB-tikuista. Matkatietoturva. Suomessa totutaan siihen, että viestintä on suojattua, perusoikeus. Se ei pidä ollenkaan maailmalla paikkansa. Aivan hurjia juttuja tapahtuu esimerkiksi ulkomaissa hotelleissa, millä päästään ihmisten koneisiin. Ja sinne saa olla todella tarkkana ja varovainen. Riisu koneista kaikki ylimääräinen, jokainen ladattu ohjelma, selainlaajennus ynnä muuta on riski. Ota käyttöön salattu sähköposti ja ennen kaikkea salaa myös semmoinen tieto, joka ei ole tärkeää. Ei siitä ole mitään hyötyä, että salataan vaan tärkeä tieto, koska silloin jo ihan siitä liikenneanalyysistä voidaan päätellä yhtä sun toista. Avoimet VLAN-verkot, tietoturvan mielessä vaarallisia, jos ne kuuluu naapurilta, niin silitysrauta voi hyödyntää niitä tai joku muu laite, josta me ei vielä tiedetäkään. Ja sen takia tuo viimeinen kohta onkin kaikkein vaativin, odota odottamatonta. Kaikki riskit, joita me voidaan kuvitella, kaikki niihin me voidaan varautua. Mutta se pahin riski, se mitä todennäköisimmin tapahtuu, tai mistä tulee todennäköisimmin suuri vahinko, se on nimenomaan sellainen, jota kukaan ei osannut kuvitella. Ja sen takia tuo viimeinen kannattaa aina pitää mielessä. Odota odottamatonta. Snowden oli odottamaton asia NSA:lle. Eivät varmaan osanneet varautua tällaiseen tietovuotajaan. Ja jos joku ei vielä katsonut tätä Citizen Foria, niin se näkyy 2,5 kuukautta vielä Yle Areenassa. Tuossa on suora linkki. Työkaluja on olemassa, tietotaito on olemassa, tahtotila on olemassa. Nyt ei puutu enää kuin työtä. Täytyy tehdä se työ, koska mukavuus kertaa turvallisuus on vakio. Jos ihminen itse saa valita, niin aina liuutaan sinne mukavuuden puolelle. Mitä mukavampi, yksinkertaisempi, vähemmän salasanoja, sen parempi. Mutta silloin aina turvallisuus kärsii. Jos halutaan toimia turvallisesti, jos halutaan suojata Suomea tulevaisuudessa, siihen vaaditaan työtä. Työtä meiltä jokaiselta. Ja sen takia viimeinen lause onkin tämä. Toimikaa! Kiitos. Hyvät naiset ja herrat, aloitin heti toimimaan ja tulin lavalle. Täytyy sanoa, että kun Petteriä kuunteli, niin oikeastaan kaksi asiaa tuli itselleni mieleen, vaikka tällä alalla työskentelee päivittäin. Ensinnäkin sanoisin ehkä vähän toisella tavalla, että on jopa hyvä, että tietyt järjestelmät, tietyt tietotekniikat, tietyt tietoverkot, palvelut aina välillä vähän tökkii. Koska välillä tuntuu, niin kuin Petterikin totesi, että me jopa vähän liikaakin luotetaan koko ajan tähän digitaaliseen maailmaan, siihen toimivuuteen, turvallisuuteen. Ei ikään kuin edes ajatella sitä toista vaihtoehtoa, että entäs sitten jos, vaikka sieltä pankkiautomaatista ei rahaa juuri tällä hetkellä saakkaan. Toisaalta Petteri puheenvuoro mun mielestä hyvin kuvasti sitä, miten strategisesta asiasta, voisi sanoa jopa korkean politiikan asiasta, me puhutaan tänä päivänä, kun me puhutaan kyberturvallisuudesta. Ehkä kuvaavin esimerkki on yhdysvaltalaisessa mediassa tällä hetkellä yksi ykkösuutisia loppuviikosta oleva presidenttien Barack Obaman ja Kiinan presidentti Xi Jinpingin tapaaminen. Kolme edellistä kertaa, kun nämä maailman kahden talousmahdin päämiehet ovat tavanneet, niin heidän asialistallaan numero yksi on ollut kyberturvallisuuteen liittyvät asiat. Ja ennen kaikkea hyvinkin voimakkaat tänä päivänä
kybervakoiluun liittyvät molemminpuoliset syytökset. Ja nythän Yhdysvallat tällä hetkellä harkitsee sekä Kiinaa että Venäjää vastaan muun muassa taloudellisia pakotteita tämän kybervakoilun takia. Mutta täytyy sanoa, että olen iloinen, että me voimme tänään kybertalkoita täällä Otaniemessä viettää. Ehkä voisi tässä tilanteessa laajemminkin kuin pelkästään kyberturvallisuudesta puhuessa tänä päivänä todeta, että kyllä meillä yhteiskunnassa on sellainen henki, ehkä jopa vaatimus, että enemmänkin John F. Kennedy-mäisesti pitää kysyä, älä kysy mitä maa voi tehdä sinulle, vaan mitä sinä voit tehdä maallesi. Me eletään tällä hetkellä Suomessa talkoa yhteiskunnassa. Varmasti jokainen meistä on lukenut ja kuullut peräänkuulutettua talkoita ennen kaikkea nyt taloudellisesti tässä isänmaassa. Mutta samanaikaisesti meiltä ehkä unohtuu tämä yksi varsin kunnianhimoinen tavoite, joka on esitetty pääministeri Juha Sipilän hallitusohjelmassa. Tavoite on, että Suomi on maailman turvallisin maa asua, yrittää ja tehdä työtä. Maailman turvallisin maa. Ja kun me puhutaan Suomen turvallisuudesta, Suomen turvallisuuden tulevaisuudesta, talkoista, niin me itse asiassa puhutaan asiasta, joka minun kokemuksen mukaan on tällä hetkellä niin tärkeä turvallisuuden asia, joka samalla on niin heikosti ymmärretty. Ja toisaalta tekisi mieli sanoa, kun monesti edelleenkin kuulee sitä, että eihän nämä asiat nyt minua koske, niin meillä ei myöskään suomalaisessa yhteiskunnassa ole toista niin kokonaisturvallisuuteen liittyvää tärkeää asiaa kuin kyberturvallisuus. Nimenomaan se, että millä tavalla digitaalinen toimintaympäristö me kyetään hallitsemaan ja siellä eri tilanteissa toimimaan. Ja täytyy sanoa, että oman kokemukseni mukaan, kun turvallisuusasioiden parissa olen reilu parikymmentä vuotta työskennellyt, niin kyllä kehitys lähtee tässä ennen kaikkea tietoisuudesta. Ja edelleen tänäkin päivänä, kuten avauspuheenvuorossakin hyvin kuultiin, niin tässä tietoisuuden kehittämisessä meillä on itse asiassa kyberturvallisuuden osalta vielä aika paljon tehtävää. Ja siihen haasteeseen me osaltamme haluamme näillä kybertalkoilla ja tällä seminaarilla vastata. Kysymys on tietyssä määrin kulttuurimuutoksesta. Turvallisuushan on aina neljä asiaa. Se on todellisuutta, eli sitä, miten asiat ihan oikeasti ovat. Turvallisuus on aina myös tunnetta. Se on hyvin pitkälti henkilökohtainen tunne siitä, että miten hyvin uhkat ovat hallittavissa tai miten apu on lähellä. Turvallisuus on aina myös sietokykyä, eli meidän kykyä sietää erilaisia häiriötilanteita. Mutta turvallisuus on aina myöskin kulttuurinen asia. Ja kun me puhutaan kyberturvallisuudesta ja Suomesta, niin siinä on kuitenkin omia piirteitä, jotka liittyy meihin suomalaisiin ja suomalaisuuteen. Meidän on kuitenkin tärkeää ymmärtää se, että kulttuuri ei muutu hetkessä. Vähän samalla tavalla kuin aikanaan tuli turvavyöt autoihin, niin meni aika kauan aikaa ennen kuin oikeasti alettiin turvavyötä käyttämään. Ja edelleen tänäkin päivänä on ihmisiä, jotka eivät turvavyötä käytä. Tai vaikka polkupyöräkypärät. Aika kauan meni aikaa ennen kuin todella alkoi lainsäädännön jälkeen polkupyöräkypäriä liikenteessä näkymään. Ja kun me puhutaan digitaalisesta turvallisuudesta, kyberturvallisuudesta, niin kyse on kulttuurin muutoksesta. Kulttuurin muutoksesta ja eräänlaisesta murroksesta, joka tällä hetkellä on käynnissä. Ja hyvä, että tietoisuutta lisätään. Mutta kyllä tämäkin oman aikansa vie, ja tämä myöskin meidän pitää minun mielestä tunnustaa. Mutta pikkuhiljaa niitä konkreettisia askeleita otetaan, kuten jo Petterinkin puheenvuorosta kuulitte. Varmasti olette tietoisia siitä, että esimerkiksi ensi vuonna uudessa opetusohjelmassa kouluissa niin on tulossa koodaaminen meidän tyttöjen ja poikien opetusohjelmaan. Puolustusvoimissa on tällä hetkellä käynnissä testaus siihen, että millä tavalla mahdollisesti jo ensi vuoden
tammikuun saapumiserästä alkaen, niin jokaiselle varusmiehelle annetaan niin sanotusti peruskyberkoulutus. Tai aika kuvaavaa on sitten toisaalta, kun nyt tulevana viikonloppuna Jyväskylässä on iso naisten valmiusharjoitus, niin sielläkin puhutaan kyberturvallisuudesta, kun puhutaan perustaidoista ja tämän maan turvallisuudesta. Eli oikealla tiellä tässä kulttuurin rakentamisessa hiljalleen ollaan. Monesti kuulee lauseen, että ihminen on se kyberturvallisuuden heikoin lenkki. Siis se käyttäjä, joka on siinä joko näyttöpäättöjen, tabletin tai vaikka mobiililaitteen sekä tuolin selkäojan välissä. Jos näin on, niin eikö silloin pitäisi turvallisuuden rakentamisenkin lähteä ennen kaikkea ihmisistä? Ihmisten käyttäytymisen muutoksesta, ymmärryksestä ja nimenomaan tämän uudenlaisen turvallisuuskulttuurin rakentamisesta. Silloin me voidaan mun mielestä puhua ihan reilusti ääneen digitaalisen turvallisuuden tarpeellisuudesta suomalaisessa yhteiskunnassa kansalaistaitona. Edelleen kuitenkin tänä päivänä, mikä minun mielestä korostaa tämän tietoisuuden jakamista, on se, että pelkästään perusasiat kuntoon laittamalla väitän, että me suomalaisessa yhteiskunnassa laajalti parannettaisiin kaikkein nopeiten ja kaikkein kustannustehokkaimmin koko yhteiskunnan kyberturvallisuuden tasoa. Perusasiat lähtee ihmisestä, mutta perusasiat myöskin lähtee teknologiasta. Minun mielestä aika kuvaavaa on tämä Gartnerin viimeaikainen tulos, jossa kerrottiin, oli tutkittu erilaisia tietomurtoja, ja siinä päädyttiin toteamaan, että itse asiassa niitä haavoittuvuuksia, joita käytettiin eri järjestelmiin, jotta sinne järjesteltiin, mentiin sisälle, niin 99% päivitykset olivat niin sanotusti jo saatavilla. Mutta niitä ei ollut tehty, tai ei ollut edes laitettu niin sanotusti automaattisia päivityksiä asetuksiin koneille tai muihin järjestelmiin. Perusasiat kuntoon. Mun mielestä on myöskin hyvä, että näitä asioita yhä enemmän tulee julkisuuteen. On hyvä, että me puhutaan näistä haasteista, jonka keskellä me tällä hetkellä eletään. Ehkä nyt viimeisimpänä, mistä on aika paljonkin keskusteltu, on Konecranesin ilmoitus siitä, että heiltä on identiteettivarkauksilla ja erilaisilla petollisilla toimilla huijattu yli 17 miljoonaa euroa. Tai pari viikkoa sitten Affecto ilmoitti vastaavan tyyppisistä ongelmista ja melkein 1 000 000 euroa he tämän takia menettivät. Ollaan kuullut muitakin uutisia. Tämä lisää tietoisuutta. Mutta toisaalta nämä tapaukset hyvin myöskin osoittaa sen, että kyse ei näissä ole ollut niinkään teknologiasta, vaan suoraan sanoen ihmisten osaamisesta ja tietoudesta. Sanoisinpa ihmisten hyväuskoisuudesta. On sitten tullut sähköposti toimitusjohtajalta tai talousjohtajalta, jossa kehoitetaan nopeasti maksamaan tämä lasku, josta nyt ei saa puhua sen kummempaa. Tai on tullut jonkinlaista valelaskutusta, joka on hyväksytty ja laitettu eteenpäin, niin ongelmat kasaantuvat. Ja ongelmat on kieltämättä tämän osalta lisääntymässä. Pääsääntöisesti sen takia, että perusosaamisen taso, ymmärryksen, ehkä tietynlaisen myöskin epäileväisyyden taso on meillä vielä aika matala. Ja nämä on lähes päivittäisiä uutisia. Minun kokemuksella sanoisin, että asiat kehittyy aina kahta reittiä. Ne kehittyy joko johtajuuden kautta tai ne kehittyy kriisin kautta. On totta kai ikävää, jos asiat kehittyy kriisin kautta. Ja kun katsotaan kyberturvallisuutta tänä päivänä suomalaisessa yhteiskunnassa, niin se vaatii johtajuutta. Mutta sitten on myöskin aika paljon miettinyt sitä, että minkä takia aika usein tämä kyberturvallisuus tuntuu hieman semmoiselta luotaan työtävältä asialta. Miksi tähän ei niin sanotusti johtoporras sitten tartu? Sanoisinpa, että syitä on kaksi. Me monesti lähestytään kyberturvallisuutta ja mielletään nämä asiat jotakuinkin tämänlaisten kuvien kautta. Mielletään nämä hyvin pitkälti
teknologisina asioina, teknisinä ratkaisuina. Ja kun lähdetään puhumaan kyberturvallisuudesta, niin ensimmäinen kysymys saattaa olla, että tarvitsenko minä tämän uuden palomuurin tai antivirusohjelman. Ja silloin me ollaan kyllä väärillä jäljillä. Tärkeää on pitää mielessä, että kyberturvallisuutta ei paranneta pelkästään teknologialla eikä teknisillä ratkaisuilla. Älkääkä nyt ymmärtäkö väärin, tätä koko kybermaailmaa ei olisi ilman teknologiaa. Totta kai me tarvitaan myöskin sitä, mutta me tarvitaan myöskin aivan toisenlaisia ja muita ratkaisuja kuin pelkkää teknologiaa. Ja silloin korostuu kyllä hyvin vahvasti strateginen ymmärrys, eli niin sanotusti ison kuvan ymmärrys näistä asioista. Toinen asia, minkä minä uskon, että osaksi myöskin hieman työntää pois tai loitontaa näistä kyberturvallisuuden asioista, on se, että tästä on tehty eräänlainen pelottelukulttuurin asia. Aika paljon näistä asioista puhutaan uhkien kautta. Ja ehkä myöskin tietoturvayhtiöt, jota itsekin edustan, niin pyrkii myymään pelkoa ja sen pelon myötä ratkaisuja. Totta kai meidän pitää olla realisteja ja ymmärtää, niin kuin Petterikin puhui, sitä ennen Kirsi ja Tuula, että hyökkääjät käyvät yhä aktiivisemmaksi, heitä on yhä enemmän ja he tulevat yhä kehittyneemmiksi. Mutta samanaikaisesti tähän kyberturvallisuuteen tulisi välttää liiallisen pelon ilmapiirin luomista. Tosiasia kuitenkin on, että me niin sanotusti puolustajien puolella olevat, niin kyllä meille hommia riittää jatkossa. Ja sanoisinpa huomattavasti nykyistä enemmän. Minulle turvallisuusihmisenä niin turvallisuus on positiivinen asia. Se on jotain, joka mahdollistaa minulle tehdä asioita niin sanotusti kivalla tavalla. Ja kun me mietitään tätä tämän päivän kehitystä, teknologiaa, yhteiskuntaa, niin turvallisuus on ennen kaikkea mahdollistaja. Ja se on myös parhaimmillaan iso kilpailukyky ja etu meidän suomalaiselle yhteiskunnalle. Joten sen sijasta, että me puhutaan kyberturvallisuudesta pelkästään ikään kuin kieltäjänä tai puhutaan uhkien kautta, niin kyllä minä haluaisin nähdä tämän asian paljon positiivisemmin. Puhuisin kyberturvallisuudesta mahdollistajana. Mutta samanaikaisesti me ei saada unohtaa sitä isompaa kuvaa, jossa me tällä hetkellä liikutaan. Kun peräänkuulutaan tässä nyt tätä strategisen ymmärryksen tärkeyttä, niin silloin on myöskin ymmärrettävä, kun rakennetaan kyberturvallisuutta, että minkälaisessa maailmassa me tällä hetkellä elämme koko tässä turvallisuuden kentässä ja toisaalta minkälaiseen maailmaan me ollaan todennäköisimmin lähivuosina matkalla. Petteri, kun puhui tuosta NSA:sta aikaisemmin, niin minun mielestä aika hyvin kuvaa tätä kehitystä, kun katsoo kuvaa muutaman 10 vuoden takaa NSA:n pääkonttorilta, joka näytti tuolta, ja tänä päivänä samainen toimisto näyttää jotakuinkin tuon näköiseltä. Kehitys on mennyt aika huikeasti eteenpäin. Varsin kuvaavaa myöskin siitä, että minkälaisessa maailmassa me jo nyt elämme. Mun mielestä löytyy esimerkki Yhdysvalloista 2 kuukauden takaa. Pieni tekninen vika reititin järjestelmässä sai aikaan sen, että yksi maailman suurimmista lentokoneyhtiöistä, United Airlines, liikevaihto on noin 9,5-kertainen Finnairiin nähden, eli puhutaan isosta yhtiöstä. Pienen teknisen vian takia tämä yhtiö joutui laskemaan kaikki koneensa globaalisti maan pinnalle. Pienen teknisen vian takia. Edelleen samana päivänä pienen teknisen vian takia yksi maailman suurimmista pörsseistä, New Yorkin pörssi, jouduttiin sulkemaan lähes 4 tunnin ajaksi. No sitten tietysti salaliittoteoreetikot sai lisäpohdinnan aiheita, kun samana päivänä muun muassa Wall Street Journalin verkkosivut kaadettiin. Mun yksi asiakirjoista, lempiasiakirjoista, jota tykkään vuosittain lukea, on Yhdysvaltojen tiedustelupalveluiden vuotuinen uhkaraportti, globaali uhkaraportti, mikä meitä uhkaa. Ja siellä on nyt jo 3. vuotta peräkanaan keskeisin Yhdysvaltojen turvallisuutta uhkaaviksi tekijöiksi mainittu
kyberhyökkäykset ja kybervakoilu. Mutta se oleellinen asia ei ole mun mielestä siinä, vaan se koko asiakirjan tämänhetkinen ymmärrys siitä, minkälaisessa turvallisuuskentässä me elämme, itse asiassa aika pitkälti tiivistyy tuohon lauseeseen. Ennalta arvaamaton epävakaisuus on uusi normaali tila. Ja tämän ennalta arvaamattoman epävakauden keskellä me tällä hetkellä elämme. Emme pelkästään täällä digiturvallisuuden puolella, vaan koko turvallisuuden kentässä. Ja se asettaa luonnollisesti meille haasteita. Ne ratkaisut, mitä me tänä päivänä tuotamme, miten me ylipäätänsä edes tämän turvallisuuskentän tänä päivänä ymmärrämme, se muuttuu nopeasti. Ja ainakin itselleni, kun tällä alalla työskentelee, niin on suurin haaste suoraan sanoen pysyä jatkuvasti tässä kehityksessä mukana. Ymmärtää niitä isoja kehitystrendejä, johon nämä niin sanotusti pienemmät päivittäiset kuumat uutiset liittyy. Ja tämä on myöskin yksi vaatimus, jotta tässä turvallisuuskentässä me kyetään toimimaan ja menestymään. Että me ymmärretään ja jatkuvasti seurataan tätä kehitystä. Toisaalta myöskin vaatimus siihen, että kun jotain tapahtuu, kun ongelmia tulee, kun me eletään tässä ennalta arvaamattomassa epävakauden tilassa, niin onko meillä esimerkiksi päätöksentekoprosessit siinä vaiheessa dynaamisia, vastuut selkeitä, päätökset jopa nopeita, jotta kyetään toimimaan. Vanhalla tavalla tästä ei selviä. Totta kai on monia muitakin megatrendejä, jonka keskellä me tällä hetkellä elämme. Ja ne vaikuttaa meidän jokaisen arkipäivään. Mutta kyllä varmasti turvallisuuden näkökulmasta semmoinen isoimpia trendejä, mitä tällä hetkellä on, on digitalisointi, josta esimerkiksi meidän liikenne- ja viestintäministeriö on hyvällä tavalla puhunut jo pitkään ja korostanut. Ja minä kyllä uskon henkilökohtaisesti tuohon lauseeseen, että kaikki mikä on digitalisoitavissa, tulee digitalisoitumaan. Ja silloin me jokainen ymmärretään, myöskin turvallisuuden näkökulmasta, miten merkittävästä muutoksesta on kyse. Ja tällöin suurin haaste ei välttämättä olekaan pelkästään tämä digiturvallisuus sinänsä, vaan ehkä me ollaan jossain vaiheessa siirtymässä siihen, että me ei enää edes puhuta kyberturvallisuudesta. Me puhutaan turvallisuudesta, jonka erottamaton osa on tämä kyberturvallisuus. Ja mun mielestä aika kuvaavaa oli tuossa viime kesänä, kun olin kuuntelemassa tuolla Tallinnassa konferenssissa tämän NSA:n ja US Cyber Commandin johtajan, amiraali Michael Rogersin puhetta, niin hän aika osuvasti totesi, että heille ei teknologiset ratkaisut enää tänä päivänä ole se suurin haaste. Heille isoin haaste on se, että miten ne nämä erilaiset teknologiset kyvykkyydet, joita heillä jo tällä hetkellä on, kykenee ikään kuin yhdistämään tähän laajempaan toimintakenttään. Eli miten digitaalisen maailman toiminta yhdistetään tähän fyysiseen maailmaan ja ymmärretään se kokonaisuus. Ja silloin me puhutaan nimenomaan tästä turvallisuuden kokonaisuudesta. Turvallisuuden kokonaisuudesta, joka jo pelkästään täällä digitaalisella puolella jakautuu hyvin moneen kerrokseen. Me voidaan lähteä liikkeelle siitä, että me muutetaan meidän kognitiivista tasoa, ajattelua, toimintamalleja, joita meidän jokaisen päässä on sisällä. Liittyy kulttuurin muutokseen, päätyen siihen, että millä tavalla fyysisillä toimenpiteillä kyetään aiheuttaa ongelmia tänne digitaaliseen maailmaan. Ja sitten siinä on vielä monta muuta kerrosta välissä. Kuvastaa minun mielestä jälleen kerran ja korostaa erityisesti tämän kokonaisuuden ymmärtämistä. Me myös jokainen ymmärretään, että turvallisuutta ei ole koskaan absoluuttisesti. Ei ole olotilaa, jossa voisi sanoa, että esimerkiksi ostamalla tämän mustan laatikon nyt on täydellinen turvallisuus seuraava 5 vuotta. Ei ole. Koko turvallisuuden kentässä itse näen, että keskeisimpiä suomalaisen yhteiskunnan asioita jatkossa on nimenomaan sietokyky. Siis mikä on meidän sekä henkinen että fyysinen kyky selviytyä siinä tilanteessa, kun asiat eivät tapahdukaan toivotulla tavalla. Joka nyt yksinkertaisimmillaan voi olla se, että jos ei pankkikortti toimi,
niin onko meillä siinä vaiheessa fyysistä rahaa? Tai jos nyt sähköä ei tule, niin kauanko me kyetään sekä henkisesti että fyysisesti siinä tilassa elämään? Välillä jopa tuntuu, että nuorisolla on, että jos ei 2 tuntiin pääse Facebookiin, niin se sietokyvyn raja menee siinä. Ja tämä ei ole pelkästään digimaailmaa. Tämä on koko turvallisuutta ja siihen liittyvää sietokykyä. Sitten me eletään myöskin maailmassa, mikä mun mielestä aika hyvin tiivistyy tähän Yhdysvaltojen puolustusministeri Ashton Carterin toteamukseen, kun Yhdysvallat vähän aikaa sitten julkisti uuden sotilaallisen kyberstrategiansa. Sen tilaisuuden lopuksi, kun oltiin puhuttu paljon asioita erilaisista kyberkyvykkyyksistä, niin hän totesi mun mielestä varsin rehellisesti, että itse asiassa kaikkein eniten häntä huolestuttaa tässä digitaalisessa maailmassa se, mitä hän ei tiedä. Ja silloin me puhutaan hyvin vahvasti havaintokyvystä, eli ylipäätänsä edes tietää, mitä kaikkea eri tietojärjestelmissä ja tietoliikenteessä tapahtuu. Ja kyllä minä itse näen, että me ollaan eräänlaisesti tietynlaisen paradigman muutoksen keskellä. Mun mielestä on aika samalla tavalla voisi ajatella, kun keskiajalla rakennettiin kaupunkeja, niin tehtiin uhka-arvio, ja mitä suurempi uhka, niin sitä paksummat ja korkeammat muurit tähän kaupungin ympärille rakennettiin. Rakennettiin kenties jopa vallihauta, ja sitten sinne oli yksi sisäänmenoaukko, jota sitten vahvat sotilaat vartioivat. Siis sitä liikennettä, mikä menee ulos ja mikä tulee sisään. Ja silloin elettiin turvassa muurien sisällä. Vähän samalla tavallahan me rakennetaan edelleen kyberturvallisuutta. Uhkat kun kehittyy, uhkat tulee vakavammaksi, niin me paksunnetaan ja rakennetaan muureja korkeammaksi. Mutta entä sitten, jos joku tuonne sisään pääsee? Miten me kyetään siinä vaiheessa turvallisuutta tuottamaan? Ja vaikka joku tuolla sisällä olisikin, niin miten me kyetään siinä tilanteessa suojaamaan ne meidän kaikkein arvokkaimmat esineet, tiedot, ihmiset, jotta vastapuoli ei pääse niihin käsiksi? Ei tänä päivänä enää rakenneta kaupunkien ympärille muureja. Se turvallisuus enemmänkin tuotetaan siellä kaupungin sisällä. Toinen sama asia, mikä tähän liittyy, on se, että yhä enemmän me ollaan myöskin siirtymässä siihen ajatteluun, jolla nämä uhkat pyritään havainnollistamaan ja löytämään ennen kuin ne ylipäätänsä tulevat kolkuttelemaan noita muureja. Ja tähän nyt esimerkiksi Big Data sitten valtavat tietomassa tarjoaa ratkaisuja analyyttikansa kautta, että miten kyetään jo etukäteen esimerkiksi ennakoimaan ja tietämään, että nyt on jotain tulossa. Hieman samasta paradigman muutoksesta on tässä kyberrintamalla kysymys. Mutta kyllä se megatrendi edelleen on se, että kun meillä on tämä digitaalinen maailma ja fyysinen maailma, niin nämä kaksi maailmaa menee yhä kiihtyvällä vauhdilla yhteen. Ja silloin kun me puhutaan turvallisuudesta, mun mielestä me voidaan puhua turvallisuudesta, jossa tämä digiturvallisuus on läsnä. Sitä on jopa aika vaikea monessa kohtaa tänä päivänä erottaa tämän fyysisen maailman turvallisuudesta. Mutta toisaalta se megatrendi on myöskin se, että yhä enemmän täältä fyysisen maailman puolelta asiat, ilmiöt siirtyy tuonne digitaaliseen maailmaan. On sitten kyse koulukiusaamisesta, rikollisuudesta, sodankäynnistä. Mutta jälleen kerran, jotta ei ole liikaa hypettämistä, niin eihän sodat, koulukiusaamiset tai rikollisuus koskaan tule kokonaan siirtymään tuonne niin sanotusti verkkomaailmaan, digitaaliseen maailmaan. Mutta lisääntyvässä määrin kyllä. Ja ehkä siitä esimerkkinä, niin kuin Petterikin tuossa toi esille, on se, että me emme edes välttämättä, jos nyt ajattelen itseäni vaikka perheen isänä tai kuluttajana, ymmärrä sitä, että miten monet meidän esimerkiksi arkipäivän laitteet, kun niitä ostetaan, ovat jo yhteydessä internettiin. On sitten kysymys itkuhälyttimistä, on kyse sydämen tahdistimista tai on sitten kyse tämän päivän autoista. Nämä esimerkit mun mielestä kuvastaa, joita siis löytyy paljon, kuvastaa 2 asiaa. Ensinnäkin se, että nämä esineet ja asiat on yhä enemmän yhteydessä tänne digitaaliseen maailmaan, vaikka fyysisiä ovatkin. Se on tätä yhteen menemistä.
Mutta toisaalta tuntuu, että kaikessa yksinkertaisuudessaan voi kysyä, että missä on turvallisuus? Välitetäänkö edes turvallisuudesta? Onko niitä edes perusasioita huolehdittu? Ja siinä mielessä niin minä näen, että tämä kulttuuri voi muuttua, niin edellyttää kyllä käyttäytymisen muutosta nimenomaan meiltä kuluttajilta. Jos sitten ostetaan semmoinen itkuhälyytin, joka on yhteydessä nettiin, niin silloin on syytä myöskin vaatia ja kysyä, että miten ne turvallisuusasiat on tässä hoidettu. Sama asia on ihan verrattavissa isompiin kuvioihin. Meillä täällä Aalto-yliopistossa avattiin teollisen internetin kampus muutama viikko sitten, jota kutsutaan bittien ja raudan kokoamispaikaksi tai kohtaamispaikaksi. Ja varsin kuvaavaa on, kun meillä Aalto-yliopistossa silloinen Konecranesin toimitusjohtaja Pekka Lundmark on käynyt puhumassa. Hän on sanonut ihan suoraan, että teollinen internet on valtava muutos, joka joko tulee nousemaan tai kaatumaan turvallisuuteen ja turvallisuusnäkökulmiin. Ja tätäkin kokonaisuutta kun katsoo, niin siellä on ihmisiä, siellä on sensoreita, siellä on laitteita, siellä on koneita, siellä on järjestelmiä. Ja silloin me emme voi keskittyä pelkästään teknologian pieniin asioihin, vaan tämän kokonaisturvallisuuden varmistamiseen. Ja kun me puhutaan kyberturvallisuudesta tänä päivänä, niin kyllä me puhutaan yhä enemmän tämän niin sanotusti tiedon suojaamisen lisäksi, jossa me huolehditaan siitä, että tieto säilyy luottamuksellisena, eheänä ja saatavana, niin me puhutaan myöskin yhä enemmän toiminnan turvaamisesta, jatkuvuuden hallinnasta, havainnointikyvystä. Ja sitten me puhutaan samalla myöskin kolmantena osa-alueena yksityisyyteen liittyvistä asioista, joka nyt voi tarkoittaa esimerkiksi yrityksen kannalta sitä, että miten yritys huolehtii omien asiakastietojensa turvallisuudesta niin, että ne eivät yrityksestä karkaa pois. Kimmo tulee tähän asiaan ja näihin asioihin palaamaan hetken kuluttua tarkemmin. Se meidän isompia haasteita on edelleen se, että kun me katsotaan kyberturvallisuutta, me lähdetään liian usein liikkeelle tuolta niin sanotusti mikroturvallisuuden tasolta. Lähdetään miettimään asiaa vaikka sen yksittäisen palomuurin tai teknologisen ratkaisun kanssa. Kun kyberturvallisuus tämän päivän maailmanpolitiikassa, yrityselämässä, suomalaisessa yhteiskunnassa on strateginen asia. Ja silloin enemmänkin tarvitaan niitä ihmisiä, totta kai me tarvitaan myöskin näitä teknologisia ihmisiä, jotka ymmärtävät isoa kuvaa. Ja monesti kun lähdetään liikkeelle, niin itse asiassa liikkeellehän pitäisi lähteä tuolta ylätasolta. Ymmärrys siitä, että ylipäätänsä, no mitä tämä digitalisaatio mulle mahdollistaa, mitä mahdollisuuksia mulla on. Ja samanaikaisesti ymmärtää, että okei, näitä ollaan nyt viemässä yhä enemmän vaikka sähköisiin palveluihin näitä liiketoimintaan liittyviä aktiviteetteja, mutta samanaikaisesti tulee huolehtia turvallisuudesta. Ja ehkä tuossa operatiivisessa tasossa tätä ollaan jumpattu aika monen yrityksen kanssa, niin siellä itse asiassa syntyykin kaksi suunnitelmaa. Kun on se strateginen visio, strateginen tahtotila, strateginen resurssointi, niin sen jälkeen tuossa operatiivisella tasolla syntyy sekä mahdollisuuksien suunnitelma että turvallisuussuunnitelma, jotka kulkee käsi kädessä. Eli turvallisuus otetaan huomioon. Ja sen jälkeen sitten mennään tuonne niin sanotusti mikrotasolle ja lähdetään miettimään, että millä tavalla pitää kouluttaa ihmisiä, millä tavalla pitää mitäkin tietojärjestelmät, arkkitehtuuria hankkia, yksittäisiä teknologisia laitteita. Tätä trendiä kuvastaa mun mielestä aika hyvin se, että ihan viimeisen 2 vuoden aikana usea yhdysvaltalainen iso globaali yhtiö, esimerkiksi Coca-Cola, Pepsi-Cola, JP Morgan, General Motors, moni muu, ovat itse asiassa alkaneet nostamaan kyberturvallisuuden asiantuntijoita ihan sinne ylimpään konserninsa johtoryhmään. Koska ymmärtävät sen, että heidän liiketoiminta on tänä päivänä niin vahvasti kiinni tämän digitaalisen maailman toimivuudessa, luotettavuudessa ja turvallisuudessa, että siihen on pakko olla asiantuntija jo siellä ylimmissä päätöksentekoelimissä. Siis niissä elimissä, missä tehdään niitä strategisia ratkaisuja.
Ehkä se iso haaste tässä kuitenkin on tänä päivänä, että mistä me löydetään tämänkaltaisia ihmisiä. Eli sen sijasta, että lähdetään ensiksi pohtimaan niitä ratkaisuja, niin tämän niin sanotusti perinteisen turvallisuuden kolmion tavoin, niin ensimmäisenä meidän tulee aina miettiä, että mitä me ylipäätänsä halutaan turvata. Koska kaikkea ei myöskään tarvitse suojata. Kaikkea ei tarvitse turvata. Jos joku näkee Aalto-yliopiston lounaslistan tältä päivältä, niin nähkööt. Tervetuloa syömään. Kysymys on enemmänkin siitä, että mitkä on niitä niin sanotusti tärkeitä asioita, on ne sitten fyysisessä muodossa tai digitaalisessa muodossa, jotka meidän pitää turvata. Joka nyt yrityselämässä monesti on esimerkiksi yrityksen henkilöstön tiedot, asiakastiedot ja sitten keskeisimmät strategiat, jotka eivät saa esimerkiksi kilpailijoiden käsiin päätyä. Ja kun me tiedetään, mitä me suojataan, niin sen jälkeen me mietitään sitä, että miten tai mitkä tekijät näitä meidän suojattavia kohteita niin sanotusti uhkaa. Ovatko ne valtiot, ovatko ne rikolliset, ovatko ne yksittäiset hakkerit, ovatko ne jotain muita. Koska myöskin se, että me paremmin ymmärrämme, ketä meitä uhkaa, niin kertoo aika paljon myöskin heidän toimintatavoistaan ja siitä, että millä tavalla me lähdetään niitä turvallisuuden tuottamisen keinoja sitten tuottamaan. Mutta keinot ei ole lähtökohta. Keinot on lopputulos. Ja luonnollisesti siinä vaikuttaa sitten myöskin se, että mikä on se ylipäätänsä digitaalinen riippuvuusaste. Vähän niin kuin eräs kollega sanoi, että esimerkiksi Afganistanissa, jos joku sammuttaa heiltä sähköt, niin se yhteiskunta tulee ihan hyvin toimeen, koska niillä ei ole sähköä välttämättä muutenkaan. Suomessa taas esimerkiksi yrityselämä, yhteiskunta, me ollaan hyvin riippuvaisia. Sanoisinpä, että yksi maailman riippuvaisimpia valtioita tämän digitaalisen maailman toimivuudesta. Mutta sen sijaan, että me Suomessa liikaa korostettaisiin tämmöisiä katastrofaalisia asioita, että sähköt katkoee viikoksi, rahat häviää pankkitileiltä, tapahtuu tämmöistä, mitä Yhdysvalloissa puhutaan aika paljon presidenttiehdokkaidenkin toimesta, puhutaan Cyber 9-11 tai Cyber Pearl Harborista, eli tapahtuu tämän digitaalisen maailman kautta niin dramaattisia tapahtumia, mitä oli 9.11 tai Pearl Harbor 40-luvun alussa, niin minä kyllä kehottaisin kiinnittämään huomiota näihin niin sanotusti matalemman tason aktiviteetteihin, joita tapahtuu päivittäin. On sitten kyse informaatiovaikuttamisesta, johon luonnollisesti tämä digitaalinen maailma tarjoaa nyt ihan uudenlaisen alustan. On sitten kyse markkinoijista tai valtiollisista trolleista. Sanoisinpa, että suomalaisen yrityselämän keskeisin kyberuhka on tänä päivänä kybervakoilu. Siis se asia, että kun tänä päivänä digitaalisessa muodossa lähes kaikki tiedot ovat, niin menetetään esimerkiksi toiselle valtiolle tai ulkomaalaisille yrityksille. Ja luonnollisesti, jos näitä innovaatioita tai tuotekehityksiä menetetään, niin sillä on vaikutuksensa meidän kilpailukykyyn. Ja hieman olen ihmetellyt sitä, että meillä ei tätä turvallisuutta tässä digitalisaatiossa ole vielä nostettu selkeästi kilpailutekijäksi. Esimerkiksi yrityksissä tai heidän ratkaisuissaan ihan reilusti sanottu, että me ollaan panostettu turvallisuuteen. Kyllä, nämä maksaa pikkasen enemmän, mutta näissä on ainakin huolehdittu turvallisuuteen liittyvistä asioista. Tämä brändi on niin sanotusti ilmaisena vinkkinä vielä tällä hetkellä käytettävissä. Sitten multa monesti kysytään, että mikä on se kaikkein pahin kyberuhka, mitä voi olla? Tai mikä on kaikkein tärkein asia kyberturvallisuudessa näin positiivisesti ajatellen? Mun mielestä se kuvastuu aika hyvin siitä, mitä tämä herra tekee. Kun Petteri puhui NSA:sta, niin tämä amiraali Michael Rogers on tällä hetkellä NSA:n ja tämän US Cyber Commandin, Yhdysvaltojen kyberpuolustushaaran komentaja. Uskon, että miehellä on aika paljon muutakin tehtävää näillä kahdella hatulla toimiessaan. Mutta se, mihin hän käyttää tällä hetkellä paljon työaikaansa, on se, että hän kiertää yhdysvaltalaisia yliopistoja ja korkeakouluja ja erilaisia IT-alan konferensseja. Ja hänen viestinsä tiivistäen sanoen on selkeä. Tulkaa meille töihin. Miksi?
Tarvitaan resursseja, tarvitaan teknologiaa, tarvitaan organisaatioita. Mutta kaikkein tärkein asia tässä digitaalisessa turvallisuudessa ja sen kehittämisessä on osaavat ihmiset. Osaavat ihmiset, joita Suomessa koulutetaan Aalto-yliopistossa, Jyväskylän yliopistossa ja monessa muussa paikassa. Ja hyvä niin. Ja mun mielestä on erittäin hienoa tämä VTT-hanke, joka tällä hetkellä on käynnissä, jossa tällä hetkellä selvitetään hyvinkin laajasti sitä, että mikä on suomalaisessa niin julkishallinnossa kuin yrityselämässä tämänhetkinen tutkimuksen, kehityksen, osaamisen taso. Ja mitkä on niitä lähitulevaisuuden asioita, joihin nyt vaikka täällä Aalto-yliopistossa meidän pitäisi opetuksessa panostaa, jotta me tuotetaan suomalaiselle yhteiskunnalle oikeanlaista osaamista. Ja tämä osaamiskysymys on varmasti semmoinen, mikä tulee jatkossa vaan entisestään korostumaan. Koska ensisijaisesti me tarvitaan osaavia ihmisiä. Ja jotta Suomi pystyy olemaan menestyvä ja kilpailukykyinen yhteiskunta, niin tämän talkoon hengen lisäksi, niin kyllä me vaaditaan siihen ja tarvitaan turvallista kybertoimintaympäristöä, eli tätä digitaalista toimintaympäristöä. Ja sen takia talkoot ei ole yksittäinen tilaisuus. Se ei ole jonkun porukan juttu. Se on koko suomalaisen yhteiskunnan juttu. Ja minä itse näen, että yhä tärkeämpi asia on se, että meillä tämä tietoisuus ja keskustelu näistä tärkeistä ajankohtaisista asioista myöskin Suomessa säilyy, toivottavasti kasvaa. Meillä oli viime keväänä täällä Aalto-yliopistossa, osaan tuttuja naamoja yleisössä, oli tämä yleisöluentosarja kyberturvallisuudesta. Kiitos siitä, sai paljon positiivista palautetta. Nyt me jatketaan ensi keväänä uudella luentosarjalla ja voin luvata, että puhujien ammattitaito ja myöskin korkeatasoisuus eivät tule ainakaan heikkenemään. Avausluennon tulee pitämään muun muassa tuo liikenne- ja viestintäministeri Anne Berner. Minun puolestani hyvällä talkoohengellä eteenpäin. Kiitoksia. No niin, kuuluu, mutta ei häiritse. Jos Kauto oot vielä siellä Twitterissä, niin twiittaa, jos kuuluu. Milläs mä muuten pelaan seuraavan kallon? Tää. No niin. Okei. Kybertalkoiden hengessä otin tämmöisen maailmoja syleilevän otsikon, että yhdessä me nämä hommat ratkaistaan ja yritän käyttää hetken sen selostamiseksi, että kuinka näin. Pikkusen ensin kerron taustoja. Nimeni on Erkka Koivunen ja tämä taitaa itse asiassa olla ensimmäinen julkinen puheenvuoro nyt sitten tässä uudessa roolissani. Eli aloitin tässä kesän aikana työt F-Securella. Sitä ennen olin kymmenkunta vuotta tuolla valtiolla töissä ja sitä ennen teleyrityksessä töissä. Ja sori Kauto. Koko ammattiurani olen käytännössä tietoturvaloukkausten ja tietoturvaongelmien parissa töitä tehnyt. Ja niin kuin meillä toi Hyppösen Mikko toteaa, niin there's job security in security. Että arvaan, että työt ei tekemällä pelkästään lopu. Tämmöisen kuvan on joskus aikoinaan luonut tämmöisestä tietoturvaloukkausten käsittelyprosessista. Olen itse asiassa tästä koulusta valmistunut ja tälle koululle diplomityön tein ja näköisen mallin kuvaamaan sitä, että mitä tapahtuu siitä tietoturvaloukkauksesta siihen, kun sitten asiat lopulta korjataan. Ja runnoin tämän tämmöiseen lineaariseen prosessimalliin ja
lähtökohta on se, että tyypillisesti joku muu kuin se uhri on se, joka sen ongelman havaitsee. Ja jollain tavalla se tieto täytyy saada välitettyä nyt sitten sille asset ownerille tai sen järjestelmän omistajalle. Ja tämän liiketoiminnan ja järjestelmän omistajan täytyy sitten myöskin tehdä jotakin, jotta hän toipuu tästä ongelmasta. Ja tästähän me päästäänkin aika näppärällä aasinsillalla nyt näihin meidän talkooteemoihinkin, koska mä voisin kuvitella, että on jo aika päivän selvää, että omin nokkinemme täällä ei kaikki pärjätä. Siinä mun paperissani aikoinaan työhypoteesina oli se, että meillä on suuri määrä tietoturvaloukkauksia, järjestelmät on koko ajan jollain tavalla auki internettiin, vuotaa kuin seula, ja niitä hyväksi käytetään. Että ehkäpä se johtuu vain siitä, että näitä olemassa olevia hyviä tietoturvakäytäntöjä, jotka on standardien muotoon puettu RFC:ksi ja iso dokumenteiksi, että niitä ei vaan noudateta. Ja otin lähtökohdaksi tämmöisen 27 000 sarjan tietoturvavaatimuksen, jossa sanotaan, että lokeja täytyy kerätä ja lokeja täytyy sitten myöskin lueskella. Ja lähtökohta oli se, että ehkäpä tämä on vaan laiminlyöty sitten. Mutta sitä työtä kun vähän pidemmälle sitten selvittelin, niin osoittautui, että iso osa niistä tietoturvaloukkauksista on sellaisia, että se kohdejärjestelmä ei ole havainnut yhtään mitään. Siellä on saattanut olla palomuuri, jonka läpi on sujahdettu ilman, että välttämättä minkäännäköistä ongelmallista merkintää on järjestelmään laitettu. Palomuuri ei tiennyt, että nyt tuli paha sisään. Palomuurin tehtävähän on välittää liikennettä. Sillä annetaan ehkä jotain sääntöjä, että mitä liikennettä se voisi luvan kanssa jättää välittämättä, mutta kyllä se pääsääntöisesti on tietoliikennekabine. Siellä voi pahuus sujahtaa läpi virustorjuntaohjelmistosta. Virustorjuntaohjelmiston tehtävänä on nimenomaan etsiä jälkiä pahasta, mutta jos ei se tiedä, miltä paha näyttää, ei se rupea silloin estämäänkään. Se saattaa ruveta epäluuloiseksi, mutta että perustehtävä virustorjuntaohjelmistollakin on se, että kun se tietää varmasti, että nyt on piru merrassa, niin se estää toiminnan silloin. Jos se on vähän epävarma, niin silloin se antaa pahan jatkaa toimintaansa. Eli lähtökohta on se, että jos me kuvitellaan, että me pystytään itse omilla järjestelmillämme näkemään kaikki vikatilanteet ja sen jälkeen sitten toimimaan rationaalisesti ja suojaamaan omat järjestelmämme ilman, että meidän tarvitsee tukeutua kenenkään apuun, niin ollaan aika hakoteillä. Mä koen, että toi on semmoinen ysäri malli tietoturvallisuuteen. Ja silloin kun työurani aloittelin, kun mä edustin aika lailla tämmöistä yhteistyöhakuista koulukuntaa tietoturva-asioissa, niin oli aika montakin EVP-ammattilaista, jotka sitten tuli selittämään, että älä nulikka neuvo isääs, että jos me varauduttaisiin siihen, että meidän tietojärjestelmiin on murtauduttu, jos me varauduttaisiin siihen, että joku muu meille sen kertoo, niin tämähän olisi itse asiassa meidän organisaation johdolle tämmöinen yhden sortin antautumisen merkki. Et lähtökohta, että kulissit pidetään pystyssä ja tehdään hyvin paljon tämmöistä ennaltaehkäisevää toimintaa. Eli vie apus muualle. Eli tämä mulle on aina edustanut tämmöistä vähän totalitaarista maailmankuvaa, josta ystävämme Lenin muun muassa on ansiokkaasti seuraajan opettanut, että on ihan kelpo juttu, että jos luotat johonkin, mutta vielä parempi, jos pystyt olemaan luottamatta kaverin apuun. Nimittäin tämmöinen maailmankuva, jossa ei tarvitse luottaa kenenkään apuun, niin se johtaa semmoiseen aika sulkeutumiseen. Internet on silloin uhka. Silloin ei riitä, että laitetaan palomuureja väliin, laitetaan airgappeja väliin. Silloin ei ihan varmasti osallistuta pilvipalveluiden ja big datan hyödyntämiseen. Silloin suljetaan liiketoiminnalta mahdollisuuksia. Tämä kuva edustaa tämmöistä totalitaarista
legendaarista unelmaa, joka ehkä kenties monella tietoturva-ammattilaisellakin on, että he pystyisivät rakentamaan omat verkkonsa niin, että niitä voidaan monitoroida joka ikisestä paikasta, joka hetki. Ja sitten kun on riittävästi tietoa kerätty, niin sitten huomataan, milloin se pahuus pääsee luikertelemaan. Tämä on tämmöinen panoptikon järjestelmä, josta jo niin kuin hyvin kauan aikaa sitten fyysisessä maailmassa haaveiltiin. Ja tämän panoptikon mallin mukaan on monia tietojärjestelmiä ja niiden tietotulokontrollejakin rakennettu. Yhden sortin panoptikonia myös tämä NSA pyrkii itselleen rakentamaan. Tämä collect it all -periaate viittaa just siihen samanlaiseen pyrkimykseen, että täytyy olla läsnä joka paikassa. No mihinkä se silloin johtaa? Me ollaan luotu sellainen järjestelmä nyt, että me ollaan aika lailla alttiita nyt sitten tämmöiselle isoveli wannabeille, ja sen takia meidän täytyy ehdottomasti rakentaa itsellemme myös tämmöistä vastakkaista tietoturvakontrollia, jossa me pyritään välttämään myöskin isovelimäinen valvonta. Mutta mä nyt vielä väittäisin, että vaikka meillä on näitä NSA:ta ja GCHQ:ta, jotka pyrkii kaappaamaan internetin nyt sitten suureksi valvontakoneistoksi, niin meillä nyt vielä edelleen on jäljellä jonkin verran tästä internetin alkuperäisestä ajatuksesta, että tämän piti olla ei-keskusjohtoinen ja tämän piti pyrkiä reitittämään sensuurin ja myöskin valvonnan ohi. Sen sijaan meille on tullut tämmöinen jokuveli-yhteiskunta, josta tulevaisuuden tutkija Mannermaa, edesmennyt Mannermaa, puhui aikoinaan. Meillä on suuri joukko toimijoita, jotka jatkuvasti tallentavat, havainnoivat ja kykenevät halutessaan päättämään, että milloinka jakavat havaintoja. Olin viikonloppuna kanssa häissä soittamassa, ja siinä vaiheessa, kun sitten hääjuhlassa alkaa aina morsiuskimpun heitot ja sukkanauhojen metsästämiset, niin oli hauska katsoa, kun taas 150 hengen häätilaisuudessa kaikki kaivaa sitten kännykät esiin ja ottaa videokuvaa. Et jos sitten jäi joku kohta epäselväksi siitä sukkanauhan heitosta, niin varmaan löytyy sitten muutama kymmentä videoreferenssiä, kaikki eri kuvakulmista kuvattuna, että voi palata asiaan ja tarkistaa, mitä siellä tapahtuu. Nyt vaan ongelmana sitten on, että ne pitäisi jollain tavalla saada ne kaikki 30 videokuvaa yhteen ja samaan paikkaan. Ja silloin päästään takaisin tähän meidän alkuperäiseen keskusteluun. Että se, lähtökohtaisesti se on sen kuvaajan omaisuutta. Se materiaali, hän saattaa halutessaan jakaa sen ja antaa korreloitavaksi se data. Jos teitä tosiaankin kiinnostaa, niin Mannermaan kirja Joku veli, mä koen, että se on edelleen hyvin ajankohtainen. Siinä käytetään nyt vähän tämmöisiä muodista pois lähteneitä sanoja, kuten ubiikki-yhteiskunta, mutta ajattelu ei ole päässyt vanhenemaan oikeastaan millään tavalla. Et siellä, jos monta kertaa metaforana tästä nykyisestä internetistä ja nykyisestä tietoturvan ja yksityisyyden suojan tilanteesta, kun käytetään tätä isoveliä, niin mä kokisin, että tämä joku veli on ehkä osuvampi. No niin, sitten me päästään vähän tähän, että miten se siihen tietoturvallisuuteen nyt sitten liittykään tämä joku veli. Siinä samassa paperissa, jonka avulla tästä koulusta aikoinaan pääsin pois, esittelin myös tällaisen mallin siitä, että missähän käytännössä tietoturvaloukkaukset yleensä havaitaan. Autoin teitä ympyröimällä noin lähtökohdat, eli sen entry pointin. Siinä missä ensin tieto siitä, että jotain on mennyt pieleen. Toi vasemmanpuoleisin uimarata edustaa sitä tietoturvastandardeihin kuvattua utopiaa. Tämä on se ei tarvitse auttaa uimarata. Tässä uimaradassa on huomioitu, että tietojärjestelmät tallentaa kaiken, mitä niille tapahtuu. Joka ikinen tilan muutos taltioidaan ja niistä synnytetään eventtejä. Ja aina seassa sitten
kun jonkinlainen tunkeutumisyritys järjestelmiin tapahtuu, niin sinne tulee sitten tietoturvaeventtejä ja järjestelmä on niin fiksu, että se osaa kertoa, milloin se on hyökkäyksen alla. Ja niin kuin tuossa jo totesin, niin harva järjestelmä on niin fiksu, että se tajuaa. Keskellä on järjestelmä, jossa on jonkinnäköistä turvakontrollia sitten rakennettuna ympärille. Siinä voi olla IDS tai siinä voi olla behavioristista virustorjuntaa, jotakin sellaista, josta niin kuin tiedetään, että miltähän tavanomainen hyökkäys näyttää, miten se on vaiheistettu ja minkälaiset merkit antaa viitteitä siitä, että ehkä aikaisemminkin on tapahtunut jotakin vaarallista. Eli meillä on joku hypoteesi siitä, että miltä se hyökkäys näyttää, ja sitten me käydään erikseen katselemassa, että onkohan nyt tähän hypoteesiin liittyvää todistusaineistoa jäänyt haaviin. Esimerkiksi Windows-toimialueessa se, että järjestelmän ylläpitäjä kirjautuu tietokoneelle, ei välttämättä ole sinällään mikään vaaran merkki, mutta jos hän kirjautuu sellaiselta tietokoneelta, jolta hän ei koskaan ennen kirjautunut vaikkapa jollakin full domain admin -tasoisella tunnuksella, niin se joko tarkoittaa sitä, että hän on saanut uuden läppärin, se voi tarkoittaa sitä, että hän käyttää aivan liian korkeita käyttövaltuuksia auttaessaan jotakuta työntekijää tietokoneongelmassa, tai sitten, että hänen tunnuksensa on kaapattu, ja siellä itse asiassa operoi joku ihan muu. Tämä viimeinen uimarata edustaa sitä maailmankuvaa, jossa minä olen nyt toistakymmentä vuotta. Se on se, jossa joku muu toiselta puolelta maapalloa näkee, että teidän järjestelmät on korkattu. Teillä on palomuurisääntö muuttunutkin vahingossa allow all-säännöksi. Teiltä lähtee roskapostia maailmalle, tai jostakin syystä minulla on kyky lukea teidän yrityssalaisuuksianne, jotka on varmastikin lähteneet teidän sisäverkostanne. Tämä paikka, kun nyt sitten ajatellaan, että minä täältä Suomesta pääsen kertomaan nyt sitten vaikkapa kiinalaiselle tai amerikkalaiselle tai saksalaiselle, että minusta tuntuu, että teillä on puoli vuotta sitten käynyt köpelösti, niin on aina jollain tavalla semmoisia herkullisia hetkiä, vaikka niin kun tietää, että nämä pitäisi käsitellä aina vähän silleen delikaatisti, että tässä ei pääse nolaamaan ketään, mutta sen tietää, että kun olen itse ollut kuitenkin tekemässä myös tiskin toisella puolella näitä juttuja, että minkälainen pyörä aina käynnistyy organisaatiossa silloin, kun alkaa pikkuhiljaa raksuttamaan, että mitä kaikkea on tapahtunut ennen ja kuinka pahaksi tilanne on saattanut päästä. Vanhassa työpaikassa niin meillä oli muutamia asiakkaita, jotka aina soitteli perjantai-iltapäivänä, kun heillä oli ollut mahdollisuus käydä lokeja läpi. Eli olivat jossakin täällä alueella, näillä vasemmanpuoleisilla uimaradoilla olleet. Ja he olivat joko huomanneet omissa järjestelmissään ongelmia, tai sitten heillä oli evidenssiä, että nyt on jostakusta muusta korkatusta järjestelmästä yritetty päästä sisään. Ja sehän tiesi sitten tuolla Certafin puolella aina viikonlopputöitä. Silleen analogista, että niinpä se näkyy tässä nykyisessäkin työpaikassa viikonlopputöiksi menevän aina helposti. Kiusallista on, että silloin kun tämmöinen havainto tehdään, että jonkun tietojärjestelmä on murrettu, niin se ei olekaan ihan triviaalia hommaa selvittää, että kenellekä tämä ilmoitus pitäisi jättää. Ja ei ole yksi eikä kaksi kertaa, kun se on niin vaikeaksi tehty, että sitä ilmoitusta ei enää koskaan sitten sinne asiakkaalle tai sinne uhrille asti saadakaan vietyä. Ja tässä täytyy kyllä nyt sitten tämmöisen kansallisen kybertalkoon hengessä niin kuin erityisjalustalla nostaa juuri tuo viestintäviraston CERT-toiminto, koska he ovat aivan esimerkillisellä tavalla tuotteistaneet tämmöisen niin sanotun victim notification-palvelun. Eli viestintävirasto on antanut palvelulupauksen, että jos jollakulla Suomessa on ongelma ja ette tiedä kehenkä tahansa,
mitenkä tähän tahoon otetaan yhteyttä, niin heittäkää se viestintäviraston pöydälle. He etsii kyllä keinot tavoittaa tämä organisaatio. Ja tuossa nykyisessä työpaikassa niin me yritetään aina pullauttaa tätä konetta välillä toiseenkin suuntaan. Että meillä on tietoa, että nyt jossakin päin maailma on joku muu, joka on ongelmissa. Ei meillä ole aikaa sitä lähteä selvittämään. Ja silloin se menee tuonne Kirsin joukkojen työpöydälle, että voisitteko auttaa jakelemalla tästä tietoa uhreille. Eivät ole koskaan laskua lähettäneet ja en muista, että meiltäkään olisi monta kertaa kukaan kysynyt, että maksaako tämä jotakin. Ilmeisesti kuitenkin olette varoissanne pysyneet siellä virastossa. Talkoon hengellä näitä on kuitenkin tehty. Eli nimenomaan, kun sitä prosessia mennään, niin ei ole triviaalia, että ne ongelmat edes havaitaan. Hienoa, että joku käyttää siihen aikaa, etsii lokeista merkintöjä. Ei ole triviaalia, että niitä raportteja saadaan jaettua eteenpäin. Ja täytyy korostaa, että niin kuin näiden raporttien jakelijoillekin pitää tunnustusta antaa. Nyt sitten pahoittelen, saatto olla äkkiarvoamatta kuva, joka ei ollutkaan ihan toimistokäyttöön sopiva. Olisi pitänyt varoittaa etukäteen. Halusin vain elävöittää, että tämä on malli esimerkki tilanteesta, jossa koko maailmalla oli kyky nähdä, jos olisivat vain käyneet katsomassa Googlen karttapalvelusta, sitä satelliittikuvaversiosta, tämän tietyn englantilaisen pikkukylän yhden kartanon katolla oleva kuva. Mikä sitä oli tämä, mitä BBC käytti? Se oli niin kuin comedy painting. Kaikki maailmassa olisi voinut periaatteessa nähdä, että nyt siellä on jotakin, joka ei kenties kuulu katolle. Ja kuitenkin meni yli vuoden ennen kuin talon omistajille kukaan kehtasi kertoa siitä. Mä oon aina välillä miettinyt, että minkälainen se tilanne on ollut, kun se on sitten lopulta valjennut. Ainakaan oma poika ei ole suostunut sitä vanhemmilleen kertomaan. Että mä luulen, että siinä on käynyt niin, että on kylillä otettu iPadi käteen ja menty pubiin ja sitten lähdetty katselemaan, että onko naapuri siirtänyt aitaa luvatta ja ollaan scrollailtu sitä lähistöltä ja sitten jossain vaiheessa on äkätty, että nyt. Kuka saa kertoa ensimmäisenä? Taas viittaan vanhoihin asioihin, eli tähän mun paperiini. Kirjoittelin siellä näiden välikäsien ongelmasta. Eli kun tieto siitä tietoturvaloukkauksesta nyt on ylipäätään syntynyt ja se pitäisi saada välitettyä jollekulle, niin mä yritän tällä kuvia siitä, että kuinka monen välikäden kautta se tieto lopulta päätyy sille uhrille. Yksi tapaus oli se, missä F-Secure huomasi jossakin Yahoon web-palvelimella olevasta ongelmasta. Totesimme suoraan, että emme lähde itse edes kokeilemaan, että lähetimme sen viestintäviraston kautta. Toinen on tämmöinen tapaus, jossa Tuusulan tennisseuran kenttien varausjärjestelmää oli sitten hyväksikäytetty ja sinne oli istutettu jonkun pankin muka kirjautumissivusto. Eli samalla kun se alitehoinen web-palvelin tuolla palveli tennisseuran vuorovarausta, niin se sitten yritti jymäyttää muistaakseni Barclays-pankin asiakkaalta sitten kirjautumistunnuksia ja sitä myöten sitten ihan selkeitä rahaa. Tämä ketju on jännä. Joku tuolla vasemmassa ylälaidassa oli huomannut, että nyt on ongelma ja oli raportoinut sen tämmöiselle edelleenkin ihan käynnissä olevalle palvelulle kuin Fish Tank. Se on tämmöinen joukkoistuspalvelu. Sinne saa raportoida, että maailmassa on ongelmia. Ja niin kuin nimestä käy ilmi, niin se ongelma tietysti rajoittuu heidän kontekstissaan siihen, että on phishing-sivustoja. Mun näkökulmastahan on kaikki tietomurron kohteeksi joutuneita järjestelmiä, joita käytetään luvatta johonkin muuhun. Nyt sitten kuka tahansa voi väittää mitä tahansa. Ja vanhat kollegani teleyrityksestä aina muistuttaa, että kun asiakkaalta tulee joku vikailmoitus, niin se nyt on vaan väite. Se pitää ensin verifioida. Ja siinähän tämä Fish Tankin porukka varsinaisen
myrkyn nielasisivat, jos he itse antaisi lupauksen, että he ottaa nyt sitten aikaa ja käy katselemassa kaikki nämä raportoidut keissit. Tämä on joukkoistettu järjestelmä, jonka pitäisi toimia kevyesti ja ilman, että he joutuvat sitomaan henkilökuntaa ja rahaa tähän. Siispä he ovat joukkoistaneet tämän verifiointipalvelun. 4 eri henkilöä käynyt verifioimassa, että tämä yksi sisään tullut raportti todellakin on kuraa. Anteeksi, että se on todellinen raportti, joka ilmaisee, että maailmassa on kuraa. Sitä tarkoitin. Sitten tuo Fish Tank on ottanut anteeksi, että he eivät palvelulupausta, että se menee nyt sinne Tuusulan Tenniseuralle ja myöskään jonnekin Etelä-Koreaan tai Chileen vastaavalaiselle tennisseuralle. Se olisi aikamoinen lupaus, että aina löytäisivät sen lopullisen uhrin. Mutta he pyrkivät tavoittamaan tämmöisiä välittäjiä. Niin kuin tässä tapauksessa he laittaa ensin tämmöiselle saksalaiselle CleanMX-palvelulle, joka sen jälkeen lähettää sen ilmoituksen sekä webipalvelinta palvelevalle teleyritykselle että sitten vuoden vuoksi viestintävirastolle. Viestintävirastolle sen takia, että kun viestintävirasto on tämmöisessä kansallisessa CERTin roolissa, Ruotsissa CERT SE toimisi vastaavallaisessa roolissa. Ja ajatus on, että jos teleyritys ei sitten hoida hommia, niin varmaan se CERTti voi puuttua asioiden kulkuun, ja tässä nimenomaisessa tapauksessa ei tarvinnut puuttua, ja se tieto päätyi sitten aikanaan tennisseuralle, ja sitten juuri tällä hetkellä on taas turvallista varata Tuusulan tennisseuralta kenttävuoreja. Kukaan näistä välikäsistä ei ollut varsinaisesti tehnyt sopimusta keskenään, kukaan ei ollut luvannut yhtään mitään, ja siltikin aika nätisti ja ihanaisesti tuo homma sujui. Se näyttää ulkoapäin siltä, että tämä on suunniteltu juttu ja tästä on varmaan lakikin kirjoitettu ja täytyy olla, että raha vaihtaa omistajaa ja höpö höpö. Tämä on talkoo meiningillä ja joukkoistetusti toimivaa. Tässä näkyy sitten ne seurannaisvaikutukset silloin, kun tehdään hommia joukkoistetusti ja talkoilla, että aina välillä sitten joku uhri jää tavoittamatta. Siihen aineistoon, kun keräsin, niin huomasin, että olipa joku sitten lipsahtanut, että eipä sitä tuolla viestintävirastossakaan ollut kukaan tajunnut aikanaan katsoa. Ja mä tiedän sen tasan tarkkaan sen syynkin, miksei viestintävirastossa sitä käynyt kukaan katsomassa, koska se on robotti, joka nämä hoitaa. Käyttää millisekunnin verran aikaa per keissi noiden tapausten selvittelemiseen. Ja siitä päästäänkin nyt sitten itse asiassa, ennen kuin mennään aiheeseen, niin havaintoon, että voi toimia tietoturvaloukkausten havainnoitsijana, voi pyrkiä asettumaan sitten välittäjän rooliin, eli auttaa selvittämään, että kelle tämä asia kuuluisi, tai sitten voi olla auttamassa tämän prosessin automatisoinnissa. Ja koodausapua otetaan edelleenkin illalla vastaan. Okei, puhutaanpas välillä muusta kuin tietoturvaloukkauksesta, eli siirrytäänpäs haavoittuvuuksiin. Tässä ihan näinä päivinä tuolta Twitteristä olette saattaneet huomata tämmöinen erittäin arvovaltainen tietoturvatutkija Halvar Flake on kyllästynyt siihen, että erityisesti siihen, että tietoturvaa myydään nyt vähän tämmöisenä käärmeöljytyyppisenä ratkaisuna, että mitä isompia sanoja on pystytty teippaamaan laitteen kylkeen tai mitä komeammalta softan nimi kuulostaa, niin sen isompi hinta siitä laitetaan ja asiakkaalla on sitten pehmeä ja pörröinen olo. Et kun kerran käytetty paljon rahaa, niin varmasti ollaan turvassa. Hän haluaisi nyt sitten, että otetaanpas ja laitetaan keisarit jonoa ja katsotaan, keillä oikeasti ei ole vaatteita. Ja hän ajatteli tämmöisen oikein provokatiivisen ehdotuksen tehdä, että seuraavan kerran, kun on tämmöinen RSA-konferenssi, jossa siis aika paljon nämä vendorit on nimenomaan liikkeellä esittelemässä toinen toistaan hienompia soluja, niin otetaanpas sitten muutama tosi kova hakkeri ja lähdetään katsomaan, että onko mainoslupauksille katetta. Ja tästä on ihan mielenkiintoinen
Ja mun mielestä erittäin järkevä keskustelu käynnistynyt tuolla postituslistalla, jonka Halvar laittoi pystyyn. Siellä on myös huomautettu, että ei tämä nyt ihan niin helppoa ole, että jos jostakin laajassa käytössä olevasta järjestelmästä tuommoisen tempauksen yhteydessä löytyy joku vakava tietoturvaongelma, niin hyvä on. Sen tietoturvafirman markkinointiosasto on varmaan hetken aikaa nolona, ja devaajat tekee kovasti töitä korjatakseen sen bugin, mutta kuka sitä oikeasti kärsii? No, ne loppukäyttäjät, ne, joiden assetteja näillä tietoturvaohjelmistolla yritetään suojata. Et ainakaan se ei voi olla niin sanotusti full disclosure-pohjainen. Ja sitten me päästään myös tähän, no, EU:lat, palataan kohta siihen. Tämä Halvarin ehdotus tietysti tosiaan kumpus tämmöisestä tyytymättömyyden tunteesta, että ei ole välttämättä löytynyt riittävän suurta joukkoa tietoturvatutkijoita ja riittävän kovia tietoturvatutkijoita, joilla olisi pääsy näihin kaikkiin laitteisiin, ja jotta ne voisi löytää nyt sitten ja raportoida niistä vastuullisestikaan näitä haavoittuvuuksia. Ja nyt sitten me päästään tämmöiseen talkoohenkiseen ja joukkoistushenkiseen teemaan tässä. Olette kenties pannut merkille, että on tämmöisiä bug bounty-ohjelmia käynnistetty. Ja viimeisimpänä on tosiaan tällä viikolla suomalainen LähiTapiola, joka ilmoitti, että heidän omista palveluistaan, jos satutte löytämään haavoittuvuuksia ja noudatatte näitä tiettyjä pelisääntöjä, joilla varmistetaan, että sivullisten tietoturva ei vaarannu, niin teidät palkitaan siitä sitten ihan rahallisestikin. Ja tämä on nyt sitten kokeiluluontoinen. Katsotaan, lähteekö tämä toimimaan. Vastaavalaisia tämmöisiä bug bounty-ohjelmia on tämmöisen HackerOne-nimisen firman ylläpitämänä ja BugCrowd-nimisen firman ylläpitämänä. Itse asiassa tuolla BugCrowdin sivuilta löytyy lista, jossa oli muistaakseni noin 160 erilaista ohjelmistovalmistajaa ja palveluntarjoajaa, jotka ovat liittyneet tai perustaneet itse tämmöisen vastaavalaisen bug bounty-ohjelman. Kannattaa käydä katsomassa, että onko teidän käyttöjärjestelmävalmistajanne ja sovellusvalmistajanne siellä samalla listalla, ja myöskin esittää kysymyksiä, että miksi ei ole, jos puuttuu. Tässä on tämmöinen vähän erikoisempi ratkaisu. Hollannin kansallinen CERT on myös lähtenyt mukaan tämmöiseen bug bounty-ohjelmaan. Nyt en muista, meillä ei tainnut rahapalkkioita olla luvassa, mutta T-paitoja taisi olla sitten halukkaille tarjolla. Että jos raportoi haavoittuvuuden, niin saattaa joutua kantamaan T-paitaa. Nyt sitten palaan vielä tähän prosessikuvaukseen. Mä kannustan, että jos te olette nyt sitten jotain internetiin kytkettyä palvelua ylläpitämässä yleisön saataville ja haluatte tämmöisen bug bounty-ohjelman käynnistää, niin teidän kannattaa huomioida, että nyt sitten ei enää riitä, että joku löytää ja joku raportoi, vaan nyt sitten tämä prosessi kannattaa juosta sitten ihan loppuun asti. Näillä saattaa olla arvaamattomiakin seurauksia silloin, jos kerää suuren ihmisjoukon etsimään haavoittuvuuksia järjestelmistä ja sitten jättää homman puolitiehen. Josta me päästäänkin ystäväämme Marianne Davidsoniin. Hän on Oraclen tietoturvallisuusjohtaja, ja hän nyt sitten aiheutti tuossa joitakin viikkoja sitten aikamoisen myrskyn tuolla ainakin Twitterissä ja hakkeripiireissä. Hänen viesti oli, että älkää etsikö haavoittuvuuksia Oraclen tuotteista. Ja hänellä oli kaksi ongelmaa, kaksi syytä, miksi hän halusi lannistaa ihmisiä tutkimasta näitä ongelmia. Ensimmäinen oli lisenssiehdot. Lisenssiehdot nimittäin on kieltänyt, että te ette saa mennä ronkkimaan näitä Oraclen ohjelmistoja. Jos te ronkitte, te saatatte löytää jotain. Ja sitten kun sitä lähdetään kiertämään toiseen suuntaan, näet haavoittuvuuden, se tarkoittaa, että te olette ronkkinut, te olette rikkonut lisenssiä.
ehtoja. Sieltä oli aika vihaisen sävyyn kirjoitettu tämä blogipostaus, jossa oli vähän niin kuin sitten yleisö lueskeli sitä sillä tavalla, että he pyrkivät nyt sitten tuotteitteensa turvallisuutta ratkomaan laittamalla tämmöisen kömpelön lisenssiehdon. Ja siitä nyt meemejä on aika paljon liikkeellä. Mutta ehkä kuvittelen, että hänellä se suurin frustraation aihe oli enemmän se, että heillä nyt sitten kun he tuottaa muun muassa Java Runtime on yksi bugisimmista ohjelmistoista, mitä maa päällään kantaa ja kaikeksi epäonneksi erittäin yleisessä käytössä. Vielä vähän aikaa sitten, jos halusit turvallisen verkkopankin Suomessa, oli pakko käyttää Javaa, ainakin erään pankkiryhmittymän kohdalla. Tämä kyseinen pankkiryhmittymä on tullut järkiinsä sitten, mutta hetken aikaa hekin ottivat julkisuudessa ikävästi osumia tietoturvamaineeseen sen takia, kun Oraclen Java on rikki. Mutta nyt sitten Oracle, kun on tämmöisessä asemassa, että heiltä löytyy taatusti tietoturvaongelmia, heillä on erittäin suosittuja ohjelmistoja ja heillä on vähän semmoinen maine, että tuskin ne mitään osaa kuitenkaan, niin niille tulee valtava määrä sitten aika puolivillaisia bugiraportteja, joiden validointiin he joutuvat käyttämään ihan valtavat määrät aikaa. Ja nyt sitten Marian Davidson on iltapäivänä kirjoittanut blogiartikkeli, jossa hän melskas, että jos raportoitte, niin raportoikaa edes kunnollista, ja itse asiassa jos lukisitte lisenssiehdot, niin tietäisitte, että ette saisi edes käydä ronkkimassa. Sitä blogikirjoitusta ei enää löydy Oraclen sivulta, mutta internethän ei unohda, koska meillä on tämä jokuvelijärjestelmä, että archive.org kyllä muistaa. No niin, vähän aikaa sitten täällä jo muistuteltiin legendaarisen presidentti John F. Kennedyn virka-astujaispuhetta, jossa hän tämmöistä talkoa henkeä muutoksen edessä herätteli. Mä entisenä virkamiehenä tietysti haluaisin ajatella, että tämähän tarkoittaa sitä, että auttakaa nyt valtiojohtoa saamaan maasta ja kansakunnasta hienompi. Ja sitten samanaikaisesti takaraivossa mulla pyörii tämmöisiä ajatuksia, kuten mikä tämä nyt on, Vulnerability Equities Process, jonka F, eli tuo Jenkkien F, sai vähän aikaa sitten julkisuuslain nojalla nähtäväkseen. Toki tämmöisenä redusoituna versiona. Yhdysvaltain liittohallituksella on tämmöinen ohjelma, jolla he pyrkivät varmistamaan, että jos joku heille raportoi nyt sitten vaikkapa tämmöisen joukkoistetun mekanismin kautta mielenkiintoisen ja hyödynnettävissä olevan haavoittuvuuden, niin he haluaa ensin katsoa, että olisikohan sitä mahdollista kaapata heidän omiin offensiivitarkoituksiin ennen kuin tästä asiasta tehdään julkinen. Ja tätä taustaa vasten, kun tätä paperia kun lukee semmoisella suurella huolestuneisuudella, että viisi siitä, mitä miljardit ja miljardit ohjelmistojen loppukäyttäjät ajattelee ja miten me heitä suojataan, pääasia, että meidän vakoojat pystyy tekemään työnsä paremmin, niin tämä kutsu ei enää kuulostakaan kauhean viattomalta ja kauhean houkuttelevalta. Suomessa on tällä hetkellä vielä ainakin sellainen lainsäädäntö, että esimerkiksi meidän tapaisia tietoturvayrityksiä ei voida velvoittaa jättämään takaportteja tai etuportteja ohjelmistoihin. Meitä ei voida velvoittaa antamaan salausavaimia viranomaisten käyttöön. Meitä ei voida velvoittaa meidän haavoittuvuuksia omana tietonamme, jotta niillä voitaisiin hyökätä sitten vieraisiin valtioihin. Ja tämä on aika tärkeä asia. Tämä täytyy säilyttää nykyisellään. En todellakaan halua, että Suomessa rustataan samanlaisia poliisidokumentteja. Olen aina tykännyt elää tuolla
alemmalla tasolla. Mä koen, että kun tietoa on, niin se täytyy jakaa, jotta muut sitä pääsee hyötymään. Tämä need to know pahimmillaan johtaa tuommoisen tiedon panttaamiseen ja erittäin kyyniseen maailmankuvaan. No niin, sitten se need to share. Voisi mennä joskus vähän överiksi. Tässä kuvassa on tämmöinen tavallinen tavis. Googlen erittäin pätevä tietoturvatutkija. Jos kuulette jossain, että tavis on tutkimassa teidän ohjelmistojanne, kannattaa varautua tekemään ylitöitä. Hän tulee ja löytää niistä ongelmia. Hän saattaa joskus tehdä tämmöiset pienet oharit. Hän raportoi sen aika näyttävästi julkisuuteen dinnerin lomassa. Ja tässä nyt osuma meidän kilpailijaan Kasperskin tuotteeseen. Hän oli laittanut pieniä ennakkovihjeitä tuossa Twitterissä lauantaina, kun tämä nyt oli, niin hän oli siinä lauantain mittaan muun muassa tiedustelut, että kasperskilaiset, oletteko te täällä ja minnekä voin raportoida ongelmista. Onneksi Kasperskin väkeä oli silloin Twitterissä runsaan joukoin. Ja niin kuin muistutin siitä prosessista, että sitten kun olette tavoitettavissa näitä bugiraportteja varten, niin niitä saattaa joskus tullakin. Ja kaikki ei sitten käyttäydykään niiden teidän luomien pelisääntöjen tai teillä olevien olettamien varassa. Ja kaikki ei välttämättä jaksa ajatella sitä sinne loppuun asti, että siellä loppukäyttäjät on ne, jotka jää liriin. Tässäkin on aivan selvästi ollut pyrkimys saada Kasperski näyttämään vähän naurunalaiselta. Ja täytyy sanoa heidän kunniakseen, että he korjasivat tuon haavoittuvuuden, tuottivat jakelukelpoisen paketin ja laittoivat sen vielä oikeasti valumaan asiakkailleenkin alle vuorokaudessa. Siinä on aika monella tekemistä. Tekääpä perässä. Okei, tässä onkin sitten melkein loppulaulun aika. Tämä on tämmöinen kömpelö vitsi, jonka esitän kuvan muodossa. Vanhassa työpaikassani tuolla Sertissä tämmöisten suurten tietoturvaloukkausmassojen käsittelyä kutsutaan lapioinniksi. Ja silloin kybertalkoot tulkitaan siellä aina, että lapioidaan sitten vähän taas lisää. Niin me voitaisiin nyt sitten omia tämmöinen kybertalikointitermi. Otetaan ehkä vähän karkeampaa massaa, mutta että laitetaan se siihen seuraavaan pinoon ja annetaan sitten pian lahottaa. Ehkä sellainen viimeinen vihje tähän joukkoistus- ja talkoohenkeen on, että ehdottomasti teidän kannattaa jokaisen valmistautua ottamaan apua vastaan. Koska silloin kun te asennoidutte siihen, että jollakulla muulla saattaa olla teidän verkkoa, teidän käyttäjiä, teidän tuotteita koskevia tietoturvaongelmia tiedossa, niin te olette paljon paremmin valmistautuneita seuraavan kerran auttamaan muita, jos pääsette itse samaan asemaan. Kiitoksia. No niin. Hyvää iltapäivää, alkuiltapäivää omasta puolestani. Tervetuloa kuuntelemaan kansallisten kybertalkoiden seuraavaa esitystä. Näin toteutetaan kyber- ja digiriskien nykytilan arvioinnin ja riskien hallinnan. Toimin kesän saakka Valtorin, Valtion tieto- ja viestintätekniikkakeskus Valtorin riskienhallintajohtajana, kunnes siirryn nyt kesäkuun alussa valtiovarainministeriön julki-ICT-toimintoon vastaamaan valtionhallinnon tieto- ja kyberturvallisuuden johtoryhmän pääsihteerin tehtävästä. Pääsihteeri vastaa käytännössä tuon ryhmän arkisesta ahertamisesta, toiminnasta, toiminnan suunnittelusta, mutta tätä kautta on mahdollisuus päästä vaikuttamaan nimenomaan koko julkishallinnon tieto- ja kyberturvallisuuden kehittymiseen. Tämän ohella toimin aktiivisena vapaa-ajan kirjailijana eri rooleissa muodossa ja tuolta netistä näitä kirjailujani löytyy ja tuosta löytyy myös sitten toiminnassa olevat yhteystiedot. Käyn lyhyesti alkuun vähän vielä kertausta. Jälleen kerran eri näkökulmia havaintoja kyberin takaa, mitä siihen liittyy. Sitten tälle syksyllä on tuonut uuden esineen, tuommoisen kyberkrusifiksin, jolla voi havainnollistaa, että miten tämä normaali
Turvallisuuden kehittäminen on osa-alue, jota jokaisen TAVIS-organisaation tulee toiminnassa ottaa huomioon. Ja kun väkisin digitalisaatio tulee esille, ja tullut näissä esityksissä jo hyvin esille, otin taas vähän erilaisen näkökulman parin kalvon kautta, ennen kuin mennään siihen, että miten tämmöistä kyberdigiriskien nykytilan arviointia, riskienhallintaa kannattaa toteuttaa, ja mikä on sen merkitys tässä koko kokonaisuudessaan. Olen käyttänyt tämmöistä motivointikalvoa. Teillä jokaisella nousee mielikuva, kun katselette dinosaurukset, manuaalinen puhelinvaihde ja tietohallinto. Mutta tämä on kompakysymys. Tämä ei ole se, mitä te kuvittelette. Mikä näillä on yhteistä tai mikä näitä erottaa? Tietysti se, että nämä on kaikki digitalisoituja asioita, ne on valokuvia. Tietohallinto ei ole vielä kuollut suinkaan sukupuuttoon. Tosin saattaa jossain organisaatiossa kovaa kyytiä olla menossa siihen suuntaan. Tai kun otetaan enemmänkin tämä riskinäkökulma. Aina mietin, kun näen tuon ensimmäisen tyypin, että miksi se kuvaa jotain rikollista. Ehkä silloin niin kuin luolamiesaikakaudella niin tuommoisten aseiden käyttäminen oli kielletty. Tuommoinen henkilö vaikuttaa hyvin rikolliselta. Nyt jos joku suunnittelee rikollista näillä mekanismeilla, niin hän on auttamatta käyttää vanhentunutta teknologiaa. Meillä on Suomeenkin valitettavasti noussut jo aikamoinen tämmöinen kyberverkkorikollisuussukupolvi, joka onneksi jää välillä aina kiinni. Jos henkilöt eivät jäisi kiinni, niin tämä valitettavasti varmasti meille entisestään yleistyisi. Välineet on ihan kokonaan toisenlaiset. No sitten otan tosiaan kertauksena, mistä siinä kyberissä on ollut kyse. Tuolla on pari mielenkiintoista termiä, joita on välillä erityyppisesti mietiskelty. Eli me haetaan tavoitetila, jossa kybertoimintaympäristöön voidaan luottaa. Ja nimenomaan kybertoimintaympäristö. Mitä kybertoimintaympäristöllä tarkoitetaan? No se on sähköisessä muodossa olevan informaation käsittelyyn tarkoitettu yhdestä tai useammasta tietojärjestelmästä muodostuva toimintaympäristö. Ja nimenomaan tietojärjestelmän käsittelyyn liittyvä toimintaympäristö. Ja totta kai tavoitetilassa pyritään siihen, että tämä ei sitten aiheuta tämä kybertoimintaympäristö myöskään uhkaa toiseen suuntaan. Eli mun mielestä Jarno toi hyvin esille sen, että tämä on aina kaksisuuntaista. Me aika paljon mietitään sitä, että mitä sieltä kyberiin liittyy ja sen suuntaan, mutta myös toistepäin näitä kannattaa katsoa molemmista suunnista. Ja tähän liittyy myös fyysiset rakenteet. Ei me päästä mihinkään siitä, että meillä on toimitiloja, henkilöstö työskentelee kotona etätoimistossa matkan päällä ties missään. Tämä aika usein meillä keskittyy juuri siihen tavallaan tekniikkaan, yhteen välineeseen paikkaan, mutta tähän liittyy monia muitakin osa-alueita. No sitten tähän terminä myös esille vielä. Kybertoimintaympäristöön kohdistuvat uhkat ovat tietoturvauhkia, jotka toteutuessaan vaarantavat tietojärjestelmän oikeanlaisen toiminnan. Tuossa on nimittäin lukee vielä myös, että vaarantavat tietojärjestelmän tarkoitetun toiminnan. Jos ei ole oikeanlaista toimintaa, niin tämä välillä minua on ihmetyttänyt, että mikä on sitten se muu toiminta, mitä sinne sitten jää. No ehkä semmoisellekin joku looginen selvitys vielä löytyy. Nämä termit, joita tässä viittasin, niin löytyy Suomen kyberturvallisuusstrategiasta. Nämä on siellä sanastokohdasta suoraan semmoisena poimittuna. No, jos nämä uhkat on tietoturvauhkia, niin miten me niitä vastaan suojaudutaan, niin luonnollisesti kehittämällä tietoturvallisuutta. Tämä on ehkä nyt se kapea näkökulma, jota mä tässä tuon, koska tämä on se mun päätehtävä, päätoimi, huolehtia siitä, että meillä julkishallinnossa, valtionhallinnossa juuri tähän liittyviä, tästä näkökulmasta liittyviä asioita pystytään suojaamaan. No sitten haluan tuoda esille taas yhden näkökulman, miksi tämä on niin hankalaa. No sen takia, että me ei olla jämähdetty 10 vuoden takaiseen ATK-aikakauteen tai kun siirryttiin ICT-hän. Meillä on kauhea muutos meneillään koko ajan. Käyttötavat, päätölaitteet, tuotantomallit. Kaikki pitää olla aina valmiina koko ajan kaikkialla. Kaikki pitää olla avointa, kaiken pitää pystyä jakamaan. Toisaalta niin me ollaan siirrytty. Itse asiassa ei olla siirrytty, koska kyllähän täällä tämä perinteinen WIMP-laite, Windows, Icons, Mouse ja Pointer löytyy. Mä just tuossa kaivan yhden elämäni ensimmäisen oppimateriaalin vuodelta 1985 esille, ja se on tehty noilla laitteilla. Toisaalta kun tein tämän esityksen, tein samanlaisilla laitteilla, mä tarvitsin siinä ihan samanlaisia välineitä. Tosin kosketus ja puhe tulee mullistamaan, osin muuttanutkin tätä käyttötapaa jo paljon. Mutta sitten nimenomaan tämä tuotantomallikysymys. Eli me ollaan menossa yhä kovempaa kyytiä siihen, että ei enää kenelläkään kohta ole omaa konesaliaa.
saa nähdä milloin, no Suomessa konesaleja aina tulee olemaan, mutta niiden määrä tulee pienentymään ja koko kasvamaan. Ja tässä haasteena on juuri se, että mitenkä millä tavalla näihin globaaleihin pilvipalvelumalleihin voidaan luottaa. Tämä kuvaa juuri tätä muutosta, joka tässä on, ja nyt kun puhun myöhemmin vielä digitalisaatiosta, niin kyllähän tämä on ollut nimenomaan tämän itse ICT:n oma digitalisaatio. Eli ICT on esimerkiksi pilvipalveluiden avulla luonut jo oman digitalisaationsa. Se on aika pitkälle optimoitua, mitä tuon avulla pystytään tekemään ja toimimaan. Nämä kaikki luo riskejä, mutta samalla nämä on isoja mahdollisuuksia. Se, että joku suoraan tuomitsee jonkun pilvipalvelun sellaisena, niin ei pitäisi ajatella koskaan näin. Siellä on olemassa riskejä, ne pitää, tai uhkia, ne pitää tunnistaa, ottaa riskienhallintaan, hallita niitä, mutta toisaalta se tuo merkittäviä mahdollisuuksia. Eli nämä muutosvoimat pitää katsoa aina molemmista näkökulmista. No sitten taas vielä toisenlainen näkökulma, eli tämä kyberkrusifiksi tähän näin. Me tarvitaan tietoa. Pelkkä tieto ei nykyaikana riitä, meillä liittyy siihen toimintaa, nämä on vuorovaikutuksessa toisiinsa, tarvitaan edelleen jatkossakin perinteistä tietoturvallisuutta. Mitä enemmän me sähköistyksen jälkeen digitalisoidaan, sitä enemmän ja tärkeämpää on asioiden eheys, mutta varsinkin saatavuus. Siinä vaiheessa, kun meillä ei ole asiointipalveluja kuin yhdessä luukussa, ja se luukku on täysin sähköistetty digitaalinen luukku, niin tämä saatavuus nousee näiden muiden yli. Tuossa on sitten 31 vuoden piirto-osaamiseni näytteenä ehkä parhaimpia ihmistä kuvaavia piirroksia, joita paintbrushilla olen piirtänyt parin viikon takaa. Tuossa on henkilö, ja se miten tämä henkilö liittyy tähän on se, että tiedolla on kaksi näkökulmaa, tietoturvallisuus ja sitten tietosuoja. Ja jos kyseessä on, niin kuin tässä näkyy, siellä on henkilötunnus, joka ei tee tästä vielä arkaluonteista tietoa, mutta katsomalla tuota henkilöä muuten, niin te voitte mielikuvissanne hakea, miten siitä löytyy myös tämmöistä arkaluonteista tietoa tuon henkilön kuvan kautta, jolloin puhutaan arkaluonteisesta henkilötiedosta, samoin henkilön näkökulmasta pitää miettiä yksityisyyden suojaan liittyvät asiat. Äsken korostin jo riskien hallintaa, tuon sen tähän myös mukaan, ja ennen kaikkea se, että kun me mennään enemmän tähän digitaaliseen maailmaan, miten me huolehditaan siitä, että kun jotain tapahtuu, ei jos, vaan kun jotain tapahtuu, niin se toiminta palautuu. Eli tämä on nyt sitten se kokonaisuus, jolla me kehitetään myös kyberturvallisuutta. Tämä on ollut sitä arkipäivää kymmeniä vuosia jopa tiettyjen osa-alueiden osalta, mitä tässä ollaan tehty. Me ei keksitä tässä sinällään mitään uutta. Tämä on nyt meillä tämän virtuaalisen maailman suojana, ja valitettavasti se ongelma tulee juuri siitä, että kun tätä kautta päästään niin helposti vaikuttamaan reaalimaailmaan, tekemään juuri näitä erilaisia hyökkäyksiä, joilla vaikutetaan tähän meidän ihan normaaliin ympäristöömme. Ja tämä kyberuhkan toteutuminen, joko se tulee suoraan tämän ICT:n kautta tai välillisesti ICT:n kautta. Kaikki ei ole suoraan siihen ICT:hen liittyvää, vaan käytetään ICT:tä tässä välineenä. Ja korostin jo aikaisemmin sama juttu, tietoverkot, ICT, tämä on se helppo keino. Ei tarvitse mitään kovinkaan monimutkaista, ei kukaan, tai totta kai jotkut vielä harrastaa perinteistä rikollisuutta, mutta onhan tämä huomattavasti tehokkaampi toimintamalli. Mutta unohdetaan tosiaan tämä yksisuuntaisuus, tai usein keskitytään tähän yksisuuntaisuuteen, pitää ottaa huomioon se, että me eletään kaksisuuntaisessa maailmassa. Tämä vaan näyttäytyy teknologian ja ehkä tämän turvallisuuden näkökulmasta aika pitkälle tähän suuntaan. No sitten, miten vielä tähän yksi kolmas esitystapa, miten tätä kokonaisuutta olen viime aikoina mallintanut. Edelleen pohjalla tämä riskien ja mahdollisuuksien hallinta. Digitalisaatio on varmasti riski. Se on hyvin monelle organisaatiolle todella suuri riski, jollei sitä tunnisteta, siihen osata mennä mukaan, mutta vastaavasti se on siellä toimiville tai kokonaan sen ulkopuolella vielä oleville loistava mahdollisuus. Sen takia haluan sen tuolta tuoda esille. Ja jälleen vähän eri näkökulma, edelleen noin samat kolme asiaa. Tietoturva, jatkuvuuden hallinta eli toiminnan turvaaminen, mutta sitten tämä digiturvallisuus, kun katsotaan henkilön näkökulmasta, niin tulee se tieto ja yksityisyyden suoja. Eli vaikka näitä pyöritellään mistä näkökulmasta tahansa, niin yleensä se aina pyörii näiden tiettyjen asioiden ympärillä. Tämä kaikki on omasta näkökulmastani on kyberturvallisuuden toteuttamista.
No sitten, miten sitten digi? Eli digitalisaatio, niin voi sanoa, että tämä on jopa merkittävämpi hype-termi, joka ei oikeasti ole hype, vaan tämä on ihan oikeasti iso asia kuin mitä kyber oli tällä turvallisuuspuolella. Eli nyt jos meillä on tuossa joku tapa tehdä joku suoritepalveluprosessi, tässä tapauksessa rakennetaan talo. Meillä on joku toimintamalli, miten me ollaan se tehty. Se on, saattaa olla periytynyt hyvinkin pitkältä ajalta, eikä sitä kannata muuttaa, koska sehän on yleensä hyvä. Oikeastaan mitä vanhempi malli on ja mitä vähemmän se on muuttunut, niin sitä luotettavammin se yleensä toimii. No nyt sitten digitalisaation pitäisi kyseenalaistaa tämä kaikki. Mä oon tehnyt tähän tämmöisen puppupuhegeneraattorin, joka on oikeastaan malli, jolla pystyy kuka tahansa organisaatio viemään digitalisaatiota eteenpäin. Tuolla on punaisella olevia termejä, joihin erityisesti pitää kiinnittää huomiota, lihavoitona olevia termejä, jotka on tärkeitä, ja muita asioita, jotka pitää ottaa huomioon. Toi epäonnistu nopeasti tarkoittaa sitä, että jokainen teistä, joka IT-alalla on toiminut, niin tietää järjestelmähankkeita, jossa on 4 vuoden projekti ja 3 vuoden jälkeen kukaan ei enää usko, että tämä onnistuu, mutta se pitää viedä loppuun, koska se on nyt niin pitkällä ja me ollaan jo niin monta miljoonaa euroa siihen käytetty. Tämä ajatusmaailma pitää kääntää toisen tyyppiseksi. Luolamiesajattelun on nostanut punaiseksi sen takia, että meillähän vielä muutama vuosituhatta sitten se yksi tärkeimpiä asioita oli huolehtia siitä, että mistä me saadaan ruokaa. Isä, mitä me syödään tänään iltapäivällä? No, metsästän tuolta karhuun. Niin tämä ajattelumalli ja maailma, ei meidän aivot ole samalla tavalla kehittyneet tämän 30 vuoden aikana, mitä IT-teknologiaa. Vuonna 1985, kun kirjoitin koneella nimenomaan tekstinkäsittelyohjelmalla elämäni ensimmäisen laajemman ohjeen, niin nykyinen koneeni suorituskyky on keskimäärin 1000 kertaa enemmän kuin sen koneen silloin. No, jos joku kysyy, että kuinka paljon mun suorituskyky on siitä parantunut, niin mä sanon, että se on noin 700 kertaa. Eli jos mä silloin käytin siihen 700 tuntia, niin nyt mä tekisin sen tunnissa. No ei valitettavasti vaan onnistu. Teho on ehkä 2-kertaistunut, jos sitäkään. No nyt sitten, kun noi käydään läpi ja tämän perusteella synnytetään se uusi malli, ottaen mukaan sinne asiakaslähtöisyys, poikkihallinnollisuus, jotka ovat tämän meidän hallituksemme keskeisiä tähän osa-alueeseen liittyviä osa-alueita, ja nimenomaan leipomalla kyberturvallisuus tähän kokonaisuuteen sen mahdollistajana ja edellyttäjänä. Eli pitää edellyttää, että kyberturvallisuus on kunnossa, silloin se mahdollistaa tämän turvallisen digitalisaation. Niin nyt sitten tuolla samalla mallilla, kun tämä talo rakennetaan, suoritepalveluprosessi tehdään uudelleen, kyseenalaistetaan ne vanhat mallit, niin me tehdään se tehokkaammin, nopeammin, turvallisemmin, se on ehkä vähän vielä kehittyneempi. Ja nyt kun tuonne vielä näköjään tuli pilvipalvelu tiedostamatta, niin totta kai pilvipalvelusta kannattaa imuroida sitten aurinkosähköä aurinkovoimalan avulla. Eli haetaan niitä uusia malleja rohkeasti, kehitetään uudella tavalla tätä, jolloin sitten toivottavasti päästään tähän uuteen tapaan toimia tehokkaammin ja myös ennen kaikkea se turvallisuus huomioiden. Noissa edellisissä esityksissä tuli hyvin esille se, että millainen riski digitalisaatio on, jos siellä tämä turvallisuus ei tule mukaan. IoT on hyvä esimerkki tästä kaikesta. No sitten vielä tähän liittyvä tiivistys tähän osioon. Eli digitalisaatio on muutosprosessi, joka ei ole teknologiaongelma, se on meidän korvien välissä oleva ongelma, se pitää ratkaista johtamalla. Se on nimenomaan johtamiseen liittyvä ongelma hyvin pitkälle tai haaste. Ja kyllä kun puhutaan paljon sähköistämisestä, niin sanoisin myös näin, että sähköistäminen olisi pitänyt tehdä jo 90-luvulla. Me ollaan myöhässä, jos me ollaan nyt sähköistämässä jotakin. Eli nyt pitää nimenomaan viedä jo prosesseja pitemmälle. Ehkä tuommoinen sähköistäminen 2.0 voisi hyvin kuvata tätä nykytilaa. Ja kyberin avulla tällä me huolehditaan siitä, että tämä toiminta on turvallista, se toiminta jatkuu. Eikä unohdeta tätä riskien ja mahdollisuuksien hallintaa. No, tästä päästään itse varsinaiseen aiheeseeni. Eli miten tätä osa-aluetta haluan nyt edesauttaa ja mitä olen tavallaan talkoon mielessä nyt sitten tänne tuottanut ja laitan todennäköisesti ensi viikolla yleiseen vapaaseen jakeluun. Eli kun me puhutaan riskien hallinnasta, niin tällä yleisesti tarkoitetaan menettelyjä, joilla tunnistetaan, arvioidaan ja hallitaan tavoitteiden saavuttamista joko heikentäviä tai toimintaa muuten vaarantavia uhkia. Ihan se klassinen näkökulma riskien hallintaa.
Mutta se, mikä usein unohtuu, on se, että meidän pitää myös huomata, että siellä voi olla avautuneiden toimintamahdollisuuksien menettämistä. Ja digitalisaatio on pahimmillaan juuri sitä, että ei huomata, että nyt meille on auennut tänne ihan uusi mahdollisuus, ei lähdetä sitä hyödyntämään. Tai nähdään niin, että meillä on nyt niin turvallinen tilanne, ei täällä ole ketään kilpailijoita. Ja käykin ilmi, että nyt joku muu tajuu sen, että tässähän on aivan loistava mahdollisuus ja tulee sitten toimialalle ja vie markkinaalta. Eli tämä on nimenomaan se näkökulma, mitä pitää tuoda. Tunnistaa myös entistä enemmän niitä mahdollisuuksia. Riskien hallinta semmoisenaan, se on tylsää, se on pelottavaa, ilkeää, siinä ei mene kuin rahaa. Johto ajattelee monesti näin. Se on se pakollinen pakkopulla, joka pitää hoitaa kuntoon. Sen sijaan mahdollisuuksien avulla myymällä tätä ideaa, niin nähdään se, että tämä tuo myös sitä taloudellista mahdollisuutta, taloudellista vaikuttavuutta. Ja nyt sitten juuri digitalisaation osalta niin mahdollisuuksien tunnistaminen ja tämän takia tätä riskienhallintaa pitäisi laajentaa riskienhallinnasta mahdollisuuksien hallinnaksi, mahdollisuuksien tunnistamiseksi, koska digitalisaatio tuo ne omat riskit, mutta se tuo ne omat mahdollisuudet. Ja sen takia tästä niin kuin perinteisestä, etenkin turvapuolella tutusta tämmöisestä tietoriskien hallinnasta, niin pitää laajentaa tämän enemmänkin myös tämän digitalisaation tuomien mahdollisuuksien ja riskien hallintaa. No, nykytilan tunnistaminen. Eli missä me ollaan eri organisaatioissa digitalisaation osalta? Mä näytän kohta kuvan tuommoisesta Excel-työkalusta, jonka avulla kuka tahansa organisaatio. Mä tein tämän jopa niin kuin kotiini, että missä vaiheessa mun kotitaloudessa digitalisaatio etenee. Ei ole vielä ihan valmis. Siellä on muutama kodinkone, jossa ei ole LCD-näyttöä. Ne kun mä saan häivytettyä, niin kotini on hyvin digitalisoitu. Eli tuon avulla pystytään tätä asiaa edesauttamaan, mutta tämä ongelma tulee tai haaste tulee siitä, että tämä on äärettömän pitkä prosessi. Tämä on niin kuin todella pitkä. Muutama vuosi on lyhyt aika tässä näin, ja valitettavasti moni kuvittelee ryntäävässä tähän kuin 100 metrin juoksuun tai maratoniin. Se on varmaan sillä välillä, mutta tätä ei pidä eikä saa tehdä yksin, vaan tämä on nimenomaan nyt joukkuepeli, jossa pitää kaikki osapuolet ottaa mukaan. Asiakkaat, sidosryhmät, toimittajat, alihankkijat, henkilöstöjohto, kaikki asiantuntijat, kaikki pitää olla yhdessä mukana. Muuten tästä tulee turhan laaja tai turhan kapea-alainen näkymä. Ja se, miten on tuon Excelin tuonne tuottanut, niin sen lopputuloksena tulee tämmöinen kuin digiriskien hallinnan nykytilan tunnistamisen taso. Eli siellä on 16 väittämää, joita eri tavalla pisteytetään ja painotetaan. Siellä on ensimmäisenä, huomioidaanko digitalisaatio tuotekehityksessä sekä asiakas- ja sidosryhmäyhteistyön kehittämisessä. Tai minkälaisia teknologioita käytetään, onko siellä big dataa, onko IoT:ja, onko robotiikka, pilvipalvelut, miten nämä on huomioitu. Siellä on siihen liittyvä eritasoinen asteikko, millä noita voidaan valita, ja sitten pitkällisen tuotekehityksen ja matemaattisen laskennan taustalla olen hakenut algoritmin, jolla koetaan sitten saada tähän neliportaisen asteikon, jonka avulla suunnilleen se organisaatio saa näkyville sen, että missä sen nykytilan tunnistamisen taso on. Tulen laittamaan tämän LinkedIn-kanavieni kautta siellä oleviin ryhmiin jakoon, ja varmaankin myös tulee tuonne Tietoviikon TIVin Turvasatama-blogiin. Tuun sinne myös näistä kirjoittamaan, ja sieltä löytyy linkit, mistä tämän ensinnäkin pääsee lataamaan. No sitten kyberriskien hallinta. Ja se, minkä haluan niin kuin tässä tuoda ehkä uudenlaisena ideana esille, on se, että mistä joku organisaatio tietää, että onko he kuinka kiinnostava kohde kyberrikollisille tai yleensä alalla toimiville tahoille. Olen tehnyt tästä versio 0.42, jonka laitan samalla tavalla tämmöisen beta-jakeluun tuonne noin, jossa on kaksi välivaihetta. Voidaan ekana arvioida sitä, että kuinka kiinnostava se organisaatio on mahdolliselle kyberrikollisuudelle, ja toisaalta niin tämmöinen muutaman kohdan pika-arviointi siitä, että millä tasolla sen organisaation kyberturvallisuuden hallinta on. Ja taas jälleen mä tässä katson sen kyberturvallisuuden hallinnan aika tietoturva, jatkuvuuden hallinta, riskien hallinta painotteiseksi, miten se on toteutettu. Ja näiden perusteella, kuten äsken, niin tämä työväline laskee indeksiin, ei kestä montaa tuntia se laskenta riippuen koneesta, kun se tuon monimutkaisen algoritmin siellä rouskuttaa läpi käytännössä, niin kuuluisalla napin painalluksella se sieltä tulee sitten aina löytymään.
Eli yläkohdasta, yläreunasta löytyy organisaation kiinnostavuus, aktiiviset rikolliset tiedusteluorganisaatiot, niin edelleen, on suuri. Eli tuosta löytyy 10 osa-aluetta, joita arvioimalla esimerkiksi se, että onko organisaatiolla merkittävästi kansallista tai kansainvälistä tuotekehitystä, onko toimintaa millä maantieteellisellä alueella, toimiko alihankkijana esimerkiksi puolustushallinnon alaiselle organisaatiolle, noita painottamalla sitä kiinnostavuutta pystytään selvittämään. Kuvitteellinen Oy Kimmon nakkikioski AB niin ei ole kovinkaan suuri merkitykseltään, vaan tällä esimerkiksi testasin ja totesin, että algoritmit toimivat. Alaosassa on 15 kysymystä väittämää, jolla voidaan suojautua, kehittää suorituskykyä, suojautua kyberuhkia vastaan. Vastaamalla noihin, niin jos kaikissa on lähtökohtaisesti ei, niin organisaation suorituskyky tämän kyberturvallisuuden osalta, sen suojautumisen osalta on ala-arvoinen. Ja sitä mukaan, kun pystyy tuolta noita parantamaan, niin se suojautumiskyky siitä pikkuhiljaa parantuu. Tämä ei ole mikään virallinen 15 kohdan niin kuin auditointi, että tämän läpäisemällä niin saatte hakea leiman, että voi, meillä on kaikki turvallista ja kaikki toimii hyvin. Tämä on merkki, tämmöinen pika, quick and dirty tyyppinen näkymä, onko meillä asiat kunnossa. Ei tämä pelkkä riskienhallinta meitä autuaksi tee. Tuossa on jälleen Paintbrush-piirtelyni tuloksia, 4 käyrää. Hintataso jatkaa varmasti laskuaan, varmasti suorituskyky Mooren lain mukaan tulee skaalautumaan ainakin 2030-luvulle saakka. Tuottavuus. Tuohon piirsin tämän digiloikan ansiosta seuraavalle 10 vuodelle ja sen jälkeen vielä suuremman tuottavuusloikan. Mutta se mikä on se huolestuttava seikka on kyberuhkien ja riskien lähes eksponentiaalinen kasvu. Jos katselette niitä määrejä, kuinka paljon haittaohjelmien torjuntaohjelmien valmistajat joutuu kehittämään sitä omaa toimintaa, tunnistamaan uusia haitakkeita, niin ne määrät on valtavia. Eli nyt jos katsotaan viimeiset 30 vuotta ja katsotaan seuraavat 10 vuotta, niin oma väittämäni on se, että me 10 vuodessa meidän tuottavuus nousee enemmän kuin edellisen 30 vuoden aikana. Eli jos se mun koneen teho on 1000 kertaa tehokkaampi, sillä ei ole mitään väliä, vaikka mulla olisi seuraavan 10 vuoden aikana vaan 2 kertaa tehokkaampi kone. Jos mä saan vaan näitä tehokkaampia palveluita, uusia toimintamalleja, tämä digitalisaatio onnistuu. Tekniikasta tämä ei ole ollut tähänkään saakka kiinni. Eli kaiken digitalisointi, eli digitalization of everything, ja kaiken robotisointi, eli robotization of everything, joka tätä digitalisaatiota seuraa, osittain se on sen edellytys, eli jotta robotiikka voidaan toteuttaa, niin meidän pitää saada tämä digitalisaatio ensin toteutettua. Mutta se, mikä tässä on kaiken taas pelotteena, meidän täytyy ottaa huomioon juuri se, että miten saadaan näitä osa-alueita pidettyä tuolla mukana, että tämä turvallisuus tulee siellä mukaan. Ja riskien hallinnalla voidaan ehkä pienentää, loiventaa tuota vaikutusta käyrää, kuinka pelottavana tuo uhka tuossa nähdään. No sitten haluan myös tämmöistä vielä, kun riskienhallinnasta oli puhetta, niin tuoda esille tämän haasteen, kun meillä on erityyppisiä käyttäjiä. Kun liikennevalot vaihtuu punaiseksi, niin täällä on varmasti 3 tason ennakoijia. Osa kävellessään liikennevaloihin tai ajassaan jollain moottoriajoneuvolle, ajoneuvolla lyö hihnat kiinni aivan liian aikaisin. Suunnilleen 100 metriä ennen kuin valot on, niin siellä painetaan jarroa ja pysäytetään auto. Osa menee niin kuin pitää, mutta sitten meillä on niitä käyttäjiä, jotka painaa kaasua tai ajajia tai lähtee juoksemaan sinne suojatielle, vaikka siellä jo punainen palaa. Ja tämä sama pätee tähän netin käyttöön, oikeastaan näiden kaikkien digitaalisten välineiden käyttöön. Toi oikea reuna, eli nämä riskikäyttäytyjät, nämä on meillä se uhka, joka aiheuttaa eniten ongelmia, harmata hiuksia, jota varten tätä teknologiaa pitää kehittää, jotta heidät saadaan kuriin. Sitä varten meillä on nämä peltipoliisit ja muut keinot tuolla suojautua. Kuitenkin kun taas mietitään, mikä on tuossa se riski versus mahdollisuus. Te olette tänään tehnyt mielessänne ehkä 30-40 riskienhallintapäätöstä tai arvioineet uhkia ja tehneet päätöksiä. Se ensimmäinen päätös, jonka tänä aamuna teitte, oli se, että voinko jäädä vielä nukkumaan. Se on riskienhallintaa. Osa on jäänyt, otti vielä 5 minuuttia, koska ei ole niin kiire. Osa totesi, että nyt on pakko nousta, koska muuten se seuraamus on niin vakavaa.
Me ollaan koko ajan, me ollaan käveleviä riskienhallintakoneita, jotka koko ajan tekee riskienhallinnan avulla näitä päätöksiä. Se vaan pitäisi pystyä tehokkaammin myös työelämässä pystyä hyödyntämään näitä. Ja sitten vielä tämmöinen loppukevennys. Lypsyrobotilta lipsahti yli 1 000 puhelinlasku. Tämä niin kuin otsikointi on jo sinällään mielenkiintoinen, mutta sitten jotenkin tämä laajakaista yhteys vieraissa käsissä. No ensinnäkään mä en näe tuossa käsiä missään, ja sitten jotenkin se laajakaistakin tuolta varmaan löytyy. Käytännössä tarkoittaa juuri sitä, että toi lypsyrobotin etähallinta, etävalvonta, joka oli GSM-purkin takana, toimi ilmeisesti ilman salasanoja, ja tietoverkkorikollinen kriminaali kävi muuttamassa siellä yhden puhelinnumeron niin, että tämä ei soittanutkaan niin sanotusti kotiin, vaan kalliseen kaupalliseen puhelinnumeroon, josta tuli sitten tämä yli 1 000 euron puhelinlasku. Eli digitalisaatio ulottuu kaikkialle joka paikkaan. Mun mielestä edeltävät esiintyjät ovat sitä hyvin kanssa tuneet esille. Ei ole juurikaan paikkaa, mistä tätä digitalisaatiota ei tule jatkossa löytymään. Nämä talkoot meillä jatkuu monessakin muodossa, mutta ennen kaikkea osittain samojen esiintyjien, osin uusien esiintyjien voimin olemme liikkeellä Jyväskylässä kyberturvallisuus- ja ICT-messuilla reilun viikon päästä, ja 20.11. kun messukeskuksessa on FinSec-messut, niin tervetuloa kuuntelemaan silloin uusia esityksiä osin uusien esiintyjien voimin. Kiitos. No niin, eli tähän sitten vielä loppuun paneeli. Ja tosiaan Twitteristä voidaan lukea, jos sieltä löytyy jotain hyvää havainnoitavaa. Onko Petteri tulossa vielä paneeliin? Petteri joutui lähtemään. Joo. Okei, mutta mä ajattelin tehdä niin, että kysyn jokaiselta paneelistilla omaan esityksensä liittyvän kysymyksen ja sitten yleisen kysymyksen. Kun Petteri tuossa lähti, niin ajattelin kysyä teiltä sitten kaikilta, että Petteri hän maalaili aikamoisen kuvan siitä, mitä NSA näkee, kuulee ja tekee. Ja sitten siinä Petterin esityksen lopussa oli lista tuotteista, mitä kuluttajat voivat käyttää. Niin ihan tämmöinen, jos lähdetään niin kuluttajasta ja kuluttajan yksityisyydestä, niin miten kuluttaja voi tietää, mihin voi luottaa, mitä tuotteita hän voisi käyttää, mistä hän voisi niitä valita tai valikoida, ja myöskin sitten voisitte kommentoida, että oletteko itse huolissanne näistä tavallaan meidän välineistä, joita käytämme. Kuka haluaa aloittaa? Erkka tästä vaikka. Erkka haluaa aloittaa. No niin, mä oon joskus yrittänyt kotona ja tämmöisenä kuluttajan roolissa noudattaa näitä samoja käytäntöjä, joita itse töissä saarnaan ja on laittanut tietoturvakontrolleja aika kireellekin, ja se on johtanut siihen sitten, että kotona meillä ei katsota tietokoneella videoita, koska flash, ja sillä on vaimo vihainen. Ja sitten kun sitä aikansa joutuu kuuntelemaan sitä vastaanväittämistä, niin sitten huomataan, että ehkä on parempi laittaa flash sitten auki ainakin tiettyihin palveluihin. Ja sitten se rutiina alkaa uudestaan, kun sitten tulee taas uusi palvelu, josta pitäisi saada kissavideoita katsottua. Ja niin kuin olen pikkuhiljaa havahtunut siihen, että taidan olla meidän tuttava piirissä ainoa, joka tällaisia rajoitteita tietokoneisiinsa laittaa. Samoin meillähän ei myöskään katsella tai puhuta mitään videopuheluita, koska on kaikki kamerat teipattuna tietokoneista ja näin edespäin. Että kuluttaja voi pyrkiä siihen täydelliseen turvallisuuden illuusioon, jossa sitten mikään vakoojaorganisaatio ei muka pystyisi valvomaan, mutta siinä joutuu tekemään niin isoja valintoja omassa kulutuskäyttäytymisessä ja suoraan sosiaalisessa elämässä, että suurimpaan osan ei oikeastaan kannattaisi. Et johonkin on pakko luottaa ja jossain määrin on pakko hyväksyä se ajatus, että jos aikoo tietoyhteiskunnassa elää, niin silloin hyväksyy sen, että joku pyrkii valvomaan. Et lähinnä se on sitten lainsäädäntöprosessiin vaikuttamista ja tämmöisen niin kuin ehkä sen valvonnan kustannusten nostamista riittävän korkealle.
mihin kannattaa sitten panostaa. Aika kuvaavaa oli tuossa viime viikolla Yhdysvaltojen ulkoministeri John Kerry sanoi julkisuuteen varsin isoin kirjaimin, että luuletteko te todellakin venäläiset ja kiinalaiset, että hän ei tiedä, ettettekö te lue kaikkia hänen sähköpostejaan ja kuuntele kaikkia hänen puheluitaan. Hän puhuu arkaluontoiset asiat ja viestii arkaluontoiset asiat jossain muualla kuin puhelimessa ja sähköpostilla. Täytyy sanoa, että tietyssä määrin ihan samaa periaatetta noudatan itse. Että silloin kun puhutaan arkaluontoisista asioista tai käsitellään sellaisia, niin kieltämättä alamme elämään yhteiskunnassa ja tilanteessa, jossa joutuu digitaaliset laitteet jättämään sivuun. Tosin voiko edes silloin olla varma, että ei ole niin sanotusti seurannan alla. Ja toisaalta myöskin kun puhutaan tästä kulttuurista, me ollaan kaikki jo hyvin vahvasti googlettajia, fesettäjiä, twiittaajia, WhatsAppia käyttäjiä ynnä muita. Me tavallaan eletään tämän keskellä ja toisaalta mä luulen, että ainakin tässä salissa, tässä tietoisuudessa, niin me myöskin tiedetään, että ne tiedot on myöskin muiden käytössä. Silloin päästään myöskin siihen kysymykseen, että onko meillä edes vaihtoehtoja. Vaihtoehto voi tietysti olla, että me ei olla näissä palveluissa, mutta silloinhan me jäädään kyllä tietystä asioista pois, jos niin halutaan ajatella. Mutta sitten taas, jos haluaa käyttää vaikka jotain muuta hakukonetta tai jotain muuta sosiaalista mediaa, niin niitä vaihtoehtoja on aika vähän. Ja kieltämättä kyllä tässä semmoinen eräänlainen epäileväisyys itselläänkin on näihin ratkaisuihin. Mutta jälleen kerran, sitten taas kun puhutaan näistä ihan perusasioista, tietystä kulutushyödykkeistä, niin kyllä mulla on esimerkiksi kuluttajana tänä päivänä tapana, että kun hankin erilaisia tuotteita, niin kyllä mä selvitän aika tarkastikin, että onko niistä ylipäätänsä ja millä tavalla turvallisuudesta huolehdittu. Osittain komppaan edeltäjiä. Ehkä siinä mielessä näin, että mä pyrin pitämään niin kuin tämmöisen työminäni ja vapaa-ajan minäni hyvin kaukana toisistaan. Ja ehkä tällä niin kuin vapaa-ajan minän puolella voisi sanoa, että mä oon tietyllä tavalla luovuttanut aikanaan etenkin 10 vuotta sitten, kun vielä hyvin aktiivisesti näitä erilaisia Windows-maailman asioita seuraalin ja tutkailin, niin olin rakentanut mielestäni kotini aika turvallisen ympäristön työskennellä ja toimia. Ei se mitenkään helppoa ja kivaa ja hauskaa ollut, mutta se ainakin tuntui turvalliselta. Niin nyt jotenkin on mennyt siihen, että tämähän on riskienhallintaa. Mikä on se riski siitä, että mua seurataan, tietojani kerätään, pystytään profiloimaan, tiedetään, että me ollaan nyt esimerkiksi kaikki täällä, aivan varmasti, vaikka se ei riitä, että Erkka olisi sammuttanut puhelimensa, koska sit muuta kautta saadaan meidät yhdistettyä täällä näin. Eli on todennut sen, että se riski siitä, että jotain tapahtuu, niin se on kuitenkin kohtalaisen pieni versus taas sitten siihen mahdollisuuteen. Eli mä näen nimenomaan tämän mahdollisuutena, mitä tämä kaikki tarjoaa. Toisaalta niin vaihtoehto on se, että jos näin ei toimisi, niin se on vähän niin kuin paluuta kivikauteen, kymmeniä vuosia taaksepäin, eli siihen aikakauteen, jossa 70-80-luvulla PC-maailman kautta lähdettiin liikkeelle, en mä siihen halua palata. Et mä haluan käyttää nykytekniikkaa vapaa-ajalla, niin pystyn sitä aika hyvin käyttämäänkin. Totta kai tämmöisen niin kuin järkevän käyttöpolitiikan, henkilökohtaisen käyttöpolitiikan huomioiden. Työelämä on sitten ihan kokonaan eri juttu, siellä on huomattavasti tiukemmat mallit ja toimintatavat, mitä täytyykin noudattaa. Tähän ei ole varmaan yhtään ainoa oikeaa vastausta vaihtoehtoa, mutta tämä on hyvin haasteellinen, kun tämä ei ainakaan tästä helpommaksi mene. Me ollaan yhä enemmän kohta siinä, että meidän täytyy, on pakko käyttää tiettyjä palveluita, jos haluat jotakin tehdä ja alistua siihen, että ne tiedot on sitten sen jälkeen varmasti ainakin tämmöistä osittain julkista riistaa. Mutta minä jätin Erkan kanssa nyt miettimään tuossa äsken, että miten tähän toi sun lasermiekka auttaa. Hyvä. Totta, joo. Eli kiitos. Eli sähköisiä palveluja pitää käyttää, mutta myöskin riskit pitää ymmärtää. Jarnolla oli todella mielenkiintoinen ja kattava esitys, ja ihan erityisesti Jarnolle niin esittäisi kysymys. Sanoit kommenttina, että ei ole toista niin tärkeää turvallisuuden asiaa, joka olisi niin heikosti ymmärretty. Niin mitä täällä tarkoitat ja millä lailla on ymmärretty väärin ja mitä tulisi tehdä toisin? No, tarkoitan kyllä sitä, että
ja palaan nyt niihin perusasioiden korostamiseen. Sitten kun lähdetään sinne syvempään teknologiaan ja näihin asioihin muun muassa, mistä Erkka tänään puhui, niin sitten me puhutaan jo vähän eri luokan asioista, mutta kun näkee nyt vaikka omassa työssään erilaisia ongelmatilanteita, mitä tulee esille, niin tuntuu, että esimerkiksi sähköposti tänä päivänä tuntuu olevan niitä isoimpia tietoturvauhkia, mitä meillä suomalaisessa yhteiskunnassa on. Ja tietyllä tavalla semmoinen myöskin hyvä uskoisuus näitä asioita kohtaan, että eihän sieltä nyt mitään ikävää tule. Ja kyllä eräänlaiset voisi sanoa, että tämmöiset niin kuin toivoisin, että tämmöiset kyberturvallisuuden tietoisuuden tuulet saisi kyllä mennä koko suomalaisen yhteiskunnan läpi. Ja kun puhutaan turvallisuusymmärryksestä, niin mun mielestä se koskee ihan yhtä lailla valtionhallintoa, suomalaista yrityselämää, kuin sitten ihan jokaista meistä. Ja tämä on juuri minun mielestä sitä hiljalleen tapahtuvaa kulttuurin muutosta. Jos tämä vielä jatkaisi, niin keski-ikäistyessäni olen huomannut, että olen hitaampi oppimaan uusia asioita, joka ei ole ollenkaan menoa haitannut, koska suurin osa tästä tieto- ja kyberturvallisuuden tämmöisestä hypestä on loppujen lopuksi aina ollut palautettavissa ihan niihin perusprinsiippeihin, jotka mä oon tässä samassa koulussa aikoinaan opiskellut. Puhutaan tietoturvan kontrollikoreista ja riskienhallinnan periaatteista, ja sitten vaan karsitaan näistä mainoslupauksista ne fancy words pois ja yritetään palauttaa takaisin, että mitä tapahtuu verkossa, mitä tapahtuu RAM-muistissa, mitä liikkuu minnekin. Eli mä ainakin ton Jarnon havainnon siitä, että harvaa asiaa on ymmärretty yhtä väärin, osaisin tulkita sitä kautta, että ollaan vähän hämmennyksissä nyt sitten näiden hienoja sanoja ja konseptien keskellä. Haluatko Kimmo kommentoida? Joo, tuossa olisiko ollut 2-3 vuotta sitten jossain esityksessä ekan kerran tuon tämmöisen niin kuin mallin, että miten niin kuin kyberpalvelua tuotetaan. Otetaan vanha perinteinen palvelu, lisätään siihen tuotteen nimeen jollain tavalla kyberiin viittaavaa jotakin, lisätään siihen jollain lailla vähän pilveen liittyvää jotakin. Pilven kerroin on 1,5 ja sitten kyberin kerroin on 2, eli se sama vanha palvelu kyberpilvipalveluna on noin 3 kertaa kalliimpi kuin se alkuperäinen palvelu. Et kyllä tässä tietyllä tavalla niin kuin tätä hypetystäkin käytetään tuolla tavalla apuna ja hyödyksi. Toki on tullut ihan uusia palveluita. Meillä on ihan uudenlaisia tapoja tehdä asioita. Ja tämä on oikeastaan onkin se ongelma, että kun tuossa aikaisemmin mietittiin, että on olemassa tuotteita, joita voi ja kannattaisi käyttää, niin tosiaan mistä tietää, että mitkä ne hyvät palvelut on, mistä niitä löytyy, koska netti on täynnä niitä hyviä palveluita. Ja tämä on tavallaan se ongelma, että ei ole edes aikaa niin kuin tutkia, että mikä olisi se hyvä palvelu. Ja varmaankin tämmöinen nimenomaan vertaistuki ja vinkkaaminen tuttavien muiden kautta hyvistä palveluista. Se on varmaan, Suomi on pieni maa, meidän pitäisi enemmän ehkä osata hyödyntää, että saataisiin niitä hyviä palveluita, johon voidaan luottaa, kunnes sitten joku yhdysvaltalainen firma sen ostaa. Täytyy vielä sanoa tästä, kun puhutaan kyberhypestä, johon Erkakin viittasi, niin kevennyksenä, että nyt mentiin jo mun mielestä tässä käsitteessä vähän niin kuin uudelle tasolle viime viikon loppuna, kun Yhdysvalloissa perustettiin Cyber Party, eli kyberpuolue, wow, joka on nyt asettanut myöskin oman presidenttiehdokkaansa, ja yllätys, yllätys, heidän asialistan kärjessä on nämä asiat. Hyvä. Ja Erkalle voisi tällaisen oman kysymyksen sitten, olet niin kuin ikänsä peuhannut noiden tietoturvauhkauksien ja loukkausten parissa, niin onko meillä Suomessa yrityksillä riittävä havainnointikyky? Suomalaisilla yrityksillä? Niitä voit vastata myöskin, tai onko meillä Suomessa riittävä havainnointikyky, kun puhutaan tietoturvauhista ja loukkauksista ja haavoittuvuuksista? No, mitenkäs tähän nyt sitten vastaisi? Sellainen siunaus on Suomessa on, että juuri se palvelu, jota viestintävirastossa pyöritätte, varmistaa sen, että sitten jos kuitenkin sattuu jotain ja joku kolmas osapuoli saattaa sen keissin huomata, niin se tieto kyllä tavoittaa sitten sen uhrin. Suurin osa niistä ilmoituksista taitaa mennä kuluttajille, mutta siellä on paljon myös tämmöistä
pientä ja keskisuurta yritystä joukossa, jotka itse asiassa varmaan teleyrityksen verkosta katsoen näyttää kuluttajilta, koska he ostaa halvimman mahdollisen tietoliikenneyhteyden. Ja tällaista vastaavaa palvelua ei kyllä monessakaan maassa ole saatavilla. Et siinä mielessä voi sanoa, että ainakin tämmöinen last line of defense on Suomessa paljon muita kehittyneempi. Mutta sitten taas sellainen havainto, että sitten ne organisaatiot, joihin kohdistuu tosi korkeita tietoturvariskejä, ovat mun havainnon mukaan vasta ihan viime vuosina avautuneet jakamaan tietoa ja myöskin kertomaan ongelmistaan sitten vaikkapa sitten pahimmille kilpailijoillekaan. Ja kun sitä sitten vertaa sitä suomalaista pikkusen jumiutunutta, takavuosina jumiutunutta meininkiä siihen, miten on esimerkiksi tuolla Keski-Euroopassa organisaatiot jo vuosikausia, varsinkin finanssialalla vaihtaneet tietoja iloisesti keskenään, niin voi sanoa, että se tässä niin kuin asenteessa ollaan ehkä joitakin vuosia jäljessä, mutta että se on menossa oikein positiivisen suuntaan kyllä. Hyvä, kiitos. No Kimmo, sanoit, että me voidaan tässä riskien hallinnassa ja digiriskien hallinnassa erityisesti menettää jotain mahdollisuuksia. Niin minkälaisia mahdollisuuksia me voidaan menettää? Osaatko nimetä jotain? No se ongelma tulee, oikeastaan voi sanoa, että sellainen perinteinen ensimmäinen ongelma on se, että yleensä niin kuin turvaorganisaatio ja turvallisuutta edesauttavat henkilöt, niin ehkä nostavat liikaa välillä esille sitä, että ne kontrollit, ne on ne kaikki kaikessa. Se tietoturvallisuuden yksi kolmas osa-alue, saatavuus tai helppokäyttöisyys, se hyvin usein valitettavasti unohtuu. Mutta kyllä tässä on ollut tapahtumassa viimeisten vuosien aikana, niin voi sanoa, että jopa megatrendi siinä mielessä, että yhä enemmän on ymmärretty se, että pitää nimenomaan ajatella ei 1-0, että joku täyttyy joku vaatimus tai ei täyty, vaan se täytyy miettiä, että jos tämä ei täyty, niin mikä on sitten se riski, että me tehdään siihen jotain todella tiukkaa kontrollia. Toisaalta mikä on se mahdollisuus, että jos me jollain tavalla saadaan sitä kuitenkin sitä turvallisuutta parannettua jollain keinolla, joka ei kuitenkaan ole ihan täydellinen, mutta kuitenkin parantaa riittävästi tätä näin. Eli tavallaan tämä niin kuin mustavalkoisuus on osittain menossa oikeaan suuntaan. Tämä on ehkä tietoturvan näkökulmasta, digitalisaation näkökulmasta on juuri nimenomaan se, että nähdään ehkä tämä niin kuin digitalisaatio liian kapeasti, että se on tosiaan sitä, että nyt me otetaan tuolta joku ihan uusi ICT-palvelu. Mä oikeastaan jo pelottaa ne tulevat digipalvelut, joita kohta aletaan myymään niin kuin kyberin keinoin, että nyt tuli muuten tämmöinen uusi digi, tämmöinen palvelu. Digitalisoi tällä toimistosi. Tällä saat niin kuin kattavan digiratkaisun organisaatiosi. Ja se ei sitten oikeasti olekaan muuta kuin tavallaan sen olemassa olevan infran päälle tai olemassa olevien palveluiden päälle joku uusi pieni kerros, joka vaan ehkä sähköistää vähän enemmän. Ei se muuta niitä rakenteita perusteellisesti. Toivottavasti Suomessa ei tulla syyllistymään tähän kenenkään toimesta, että tavallaan lähdetään tätä niin kuin digitalisaatiota tällä tavalla viemään eteenpäin, vaan että se olisi nimenomaan oikeasti ihan uudenlaisten liiketoimintamahdollisuuksien tunnistamista, ja siinä mielessä tämä on se riski siellä olemassa, että jos ei niitä nähdä, niin jos me ei Suomessa näihin herätä ja havahduta, niin kyllä ulkomailta joku tulee ja sitten ne markkinat vie siltäkin alueelta. Hyvä, kiitos. Sitten jos mennään tähän, Kerkalla oli vielä. Huono vitsi, Kimmokin on mennyt ostaa digitaalisen rannekellon, vaikka viisarimallikin olisi kelvannut. Tähän on mun pakko esittää yksi kysymys. Se, että miksi mä tätä kannan, mulla on tähän syy. Onko kukaan täällä tänään ennen tänne tullessaan voidellut itseään aurinkorasvalla? Kukaan ei kehtaa sanoa. Tätä, joo. Tuolla on pari henkilöä, jotka mä tiedän, että ehkä he muuten voitelevat, mutta ei aurinkorasvalla. Hyvä, kerron, että olisiko kannattanut, koska ultravioletti säteily anturini tässä rannekkeessa, kun painan tätä painiketta, analyzing sample, sanoo tällä hetkellä UV level none, no UV detected. Hyvä, ette te rasvanneet. Pystyin tällä laitteella sen osoittamaan, ettei ollut tarvetta. Sen sijaan viime kesänä, kun en meinaa itse millään uskoa sitä, että auringon vaikka siis pilvet on välissä ja aurinko paistaa, niin eihän silloin voi palaa.
Sehän on ihan siis vanha kansan niin kuin toteamus, että et, eihän niin kuin pilvisellä säällä voi palaa. Mutta se on mielenkiintoista ollut täällä anturilla katsoa, että ei siinä mitään eroa. On siellä pilveä välissä vai ei, ultravioletti-säteilyn osalta. Jopa minä olen nyt sen uskonut, ja vaimoni on ollut siitä äärimmäisen tyytyväinen, että ennemmin uskon tätä ranneketta kuin häntä. Hyvä, tämä oli hyvä opetus. Mutta palataan näihin paneeliasioihin ja puhuttiin opetusohjelmasta ja koulutuksesta ja varusmiesten kybertaidoista. Puhuttiin, että VTT tällä hetkellä selvittää suomalaista kyberosaamista. Niin missä vaiheessa nämä osaaminen realisoituu työpaikaksi ja uusiksi innovaatioiksi? Haluaisiko Jarno aloittaa? Kyllä mä haluan uskoa, että ne realisoituu ihan koko ajan. Ja jos vielä pikkasen palaa tuohon sinun kysymyksen alkuosaan, niin kun puhutaan näistä perustaidoista, puhutaan ikään kuin kyberturvallisuudesta kansalaistaitona tänä päivänä, niin en mä itse asiassa niinkään huolessani olisi tästä nuoremmasta sukupolvesta, jota nyt koulutetaan koko aika lisää sekä kouluissa, varusmiespalveluksessa, naisten valmiusliiton koulutuksissa ja monessa muussa paikassa. Ja he ovat nimenomaan vielä sitä sukupolvea, niin kuin tiedetään, jotka on eläneet tämän tietotekniikan, internetin kanssa koko elämänsä, toisin kuin esimerkiksi kaikki me, jotka istumme täällä pöydän takana. Ehkä se suurempi haaste on vielä nimenomaan se sukupolvi, joka on sitten vähän varttuneempi, jotka on, niin kuin Kimmo hyvin sanoi, että on jopa pakotettuja, tai Erka sanoi, että pakotettuja käyttämään esimerkiksi kohta pankkipalveluita ainoastaan verkossa, tai pystyvät ainoastaan tiettyjä yhteiskunnallisia asioita tai lääkereseptejä ainoastaan ikään kuin uusimaan verkon kautta. Ja silloin, jos ei niitä ikään kuin perustaidon osaamista ole ja joutuu sen oppimaan, niin sanoisinpa, että jopa suurempi koulutuksellinen haaste näissä perustaidoissa meillä on yhteiskunnassa tällä vähän varttuneemmalla väestöllä. Meidän täytyy myöskin muistaa, että saattaa olla, että muistan nyt vähän väärin, mutta meillä on kuitenkin Suomessa vielä vajaa 10% ihmisiä, jotka eivät millään tavalla käytä nettiä, eivät millään tavalla ole tässä verkkomaailmassa kiinni, ja silloin he jäävät kyllä aikamoisiksi väliinputoajiksi. Tartun vielä tähän, että milloinka ne tulkkautuu työpaikoiksi, niin meidän toimitusjohtajamme on moneen otteeseen todennut, että meillä on jatkuva rekrytointi päällä ja kasvua hidastaa se, että osaavaa työntekijäjoukkoa ei vaan löydy. Ja tämä ei ole pelkästään meidän firman ongelma, vaan jopa Nixun toimitusjohtaja on ihan saman statementin antanut. Ja jos pyrkimyksenä on laajentaa Suomen markkinoilla, niin silloin osaajia täytyisi jostain täältä löytää tai niitä sitten tuotetaan ympäri maailmaa. Jos pyrkimyksenä on laajentua muualle, niin sitten meidän täytyy katsoa ehkä muuhunkin kuin suomalaisen koulutusjärjestelmään. Hyvä. Viimeinen kysymys kaikille. Jarno tuossa esityksessä sanoi, että asiat kehittyy johtajuuden tai kriisin kautta. Miten me Suomessa otetaan tämä johtajuus käsiin tässä asiassa? Kuka haluaa aloittaa? Kimmo. Sanotaanko näin, että tuo on niin vertauksena aivan loistava. Ja mä vielä ehkä kyseenalaistaisin sen, että valitettavasti ei me edes opita kriisinkään kautta. Tämä vaan on nyt koettu eri puolilla. Tuosta on hyvä esimerkki. Nämähän on aina tapahtunut tuttavan organisaatiossa ja kaveri kertoi, että hänen kaverillaan tapahtui näin. Niin organisaatiossa tapahtui tämmöinen tietomurtoon vastaava poikkeama. Ja yleensähän kun tämmöinen tapahtuu, niin jos joku, niin tämmöisen hän pitäisi aina herättää. Se on tämä kuuluisa Siberia opettaa. No itsekin voin todeta, että en toimi oppieni mukaan, koska kyllä mä niin kuin kerran vuodessa menetän tietoja sen takia, että en muistanut tallentaa oikealla tavalla jotakin, kunnes sitten tulee taas se, että menettää oikeasti vähän enemmän tietoa. No toisaalta siis tämän tietoturvan näkökulmasta niin oli tosiaan tilanne se, että oli tapahtunut tämmöinen tietomurto. Voisi kuvitella, että tämän jälkeen laitetaan asiat kuntoon. Se on itsestäänselvyys, että pakkohan nämä nyt laittaa, meillä on päässyt käymään näin. Siellä organisaation johto vaan totesi, että ei salama lyö koskaan kahta kertaa samaan paikkaan. Tämä on muutama vuosi taaksepäin. En usko, että enää kukaan tällä tavalla voi ajatella, mutta tuntuu välillä siltä, että vaikka niin kuin tulee näitä läheltä piti, että naapuriorganisaatio tai joku kertoo, tuolla muuten tapahtuu aika hirveä juttu, niin suljetaan se omat silmät ja ajatellaan, että ei se voi meihin iskeä, tai onhan meillä on hankittu nyt ne hilavitkuttimet sinne palomuurit ja muut, että ne suojelee meitä.
Ja siinä mielessä just tämä, niin tavallaan tämä kriisiytyminen, niin kun se ei sitä kautta tule, niin kyllä se on nimenomaan, kun puhutaan tästä koulutuksesta, niin sen johdon tietoisuuden lisääminen, ymmärryttäminen, mistä kaikesta tässä on kyse, sinne meidän pitäisi pystyä entistä enemmän viemään näitä asioita. Se on vaan hyvin haastavaa, koska ei tämä ole heidän agendallaan kovinkaan korkealla, jos ei ole sitten turvallisuusalan toimija, jossa tämä on tavallaan pakollinenkin. Ja tämä on jotenkin se, että jos me keksittäisiin, melkein voisi sanoa näin, että jopa ensi vuoden tämmöinen teema, talkoot, voisi yksi olla se, että miten tämä johto herätetään, miten me saadaan ne näihin mukaan ymmärtämään, että mistä tässä on kyse, ja että nyt on pakko toimia. Tuossa takavuosina on aika monta kertaa Hyppösen Mikon kanssa tullut käytyä muun muassa maanpuolustuskursseilla puhumassa valtakunnan ykköskaartiin kuuluville johtajille, ja tapana on ollut aina, että Mikko aina ensin säikäytti ja sitten minä yritin rauhoitella. Ja sitten sen jälkeen kokoonnuttiin tämän tapaiseen paneeliin, jossa sai esittää kysymyksiä. Ja häiritsevän usein niiden kysymysten tämmöinen johtolanka ja se teema oli se, että nyt kun on heidät saatu havahdutettua siihen, että verkot ei aina ehkä toimikaan ja tietojärjestelmissä on vielä vikoja ja sitten on vielä joku tahallinen häiritsejä ja tunkeutujakin, että voitaisiko me vielä palata sitten tähän tämmöiseen vanhanaikaiseen paperilla ja vivuilla ja jousilla toimivaan maailmaan, että olisikohan ehkä menty liian pitkällekin tässä niin sanotussa digitalisaatiossa. Ja kyllä siinä aina niin kuin joutui käyttämään aikaa ja vaivaa ja niin sanotusti vain parhaita vuosikertoja selostaakseen sen, että tämä point of no return on jo ohitettu. Että Suomen verotusjärjestelmä kaatuu, jos verottaja ei pysty käsittelemään big dataa. Virossa ei varmaan enää demokraattisia vaaleja pystyttäisi järjestämään. Ei niillä ole enää kykyä hoitaa sitä paperilla. Ehkä juuri ja juuri, jos reseptijärjestelmä kaatuu iltapäiväksi, niin vielä saadaan paperireseptillä lääkkeet ulos. Mutta hyvää vauhtia ollaan tietotekniikassa ja verkottumisessa ja siinä pilivessä otettu niin paljon tehohyötyjä irti ja kustannukset alkaa yksikköä kohti lähestymään asymptoottisesti nollaa. Meillä ei enää löydy semmoista määrää paperia, lähettejä ja konekirjoittajia, saati sitten sen soopan lukijoitakaan, jotka kykenis käsittelemään sitä samaa massaa enää vanha-aikaisella menetelmillä. Ja jos johtamisessa on haikaillaan vielä siihen vanhaan, vähän helpompaan maailmaan, jossa tietokoneet oli vähän sellainen lisä, niin silloin on aivan selvää, että ei sellaista etunojaa ja myöskään niin kuin kykyä rakentaa sen tietotekniikan varaan turvallisesti olla ihan kohtapuoliin näkemässä. Tämä on mun mielestä erittäin tärkeä kysymys, kun puhutaan johtajuudesta tällä alalla Suomessa. Voisi sanoa, että tämä koskettaa kaikkia, mutta kuka itse asiassa viime kädessä koko meidän suomalaisen yhteiskunnan kybervarautumista johtaa? Nyt ei pidä ymmärtää väärin, esimerkiksi turvallisuuskomitea koordinoi hyvin vahvasti näitä asioita. Huoltovarmuuskeskus on tällä hetkellä uuden toimitusjohtajansa myötä laittanut paljon paukkuja näiden asioiden kehittämiseen. Kirsin porukka, viestintävirasto, moni muu. Mutta kyllä selkeästi, kun katsoo sitten taas maailmalta esimerkkejä Yhdysvalloista, Israelista ja monesta muusta paikasta, jotka ovat näissä varsin vahvoja tekijöitä, niin kyllä siellä on valtion hallinnossa tietyllä tavalla siirrytty yhä enemmän tämmöiseen lainausmerkeissä keskusjohtoiseen järjestelmään, jossa tietyllä tavalla on aika mittavatkin vastuut ja toisaalta velvoitteet annettu sitten tietyille tahoille, ja heidän tehtävänä on sitten koordinoida ja tarvittaessa sitten myöskin ojentaa koko ikään kuin yhteiskuntaa näissä asioissa, ja ehkä meillä Suomessakin tulisi olla tämmöinen keskitetympi malli tähän nimenomaan johtajuuden kehittämiseen. Hyvä. Saatiin hyvät vastaukset tähän loppuun. Kello tulee 6 ja kiitetään meidän hienoja panelisteja hyvistä esityksistä ja hyvistä vastauksista. Erkka Koivunen, Jarno Limnell ja Kimmo Rusko. Aplodit, kiitos. Kiitos.